Mikan kanssa esitelle toinen toisemme. Ensimmäisen luennon pitää Mika Pylsy, joka on siis venäläisen kirjallisuuden jatko-opiskelija, doktorandi, vai miten tämä asia hienosti sanotaan, siis väitöskirjaa tekevä, joka on kunnostautunut monitoimisesti venäläisen kirjallisuuden ja kulttuurin alueella, muun muassa johtamalla Pietarin Suomi-instituuttia voitosta voittoon, kunnes hänen toimikautensa päättyi, ja sen jälkeen siellä onkin ollut pelkkiä häiriöitä. Mika, ole hyvä. Kiitos, Martti. Muutin tosiaan hieman otsikkoani aikaisemmin ilmoitetusta vastaamaan paremmin luennon sisältöä, eli miksi Tolstoi ei ole vesimeloni. Kirjallisuudesta ja kulttuurista kiinnostuneiden keskuudessa on olemassa vakiintunut perinne valita Tolstoin ja Dostojevskin välillä, tai ainakin suosia yhtä kirjailijaa toisen kustannuksella. Vastakkainasettelu ei ole niin kaukaa haettu kuin mitä saattaisi ensi alkuun kuvitella. Jos kohta kirjailijoita yhdistikin Arvid Järnefeltin sanoin yhteinen suuri tarkoitusperä siinä, missä lähes kaikkia muita aikalaiskirjailijoita, niin keinot sen saavuttamiseksi poikkesivat tyystin toisistaan. Rinnastuksen alullepanijana voidaan pitää ennemmin uskonnollisena ajattelijana kuin kirjailijalla muistetun Dmitri Mieszkowskin tutkielmaa Tolstoi ja Dostojevski vuodelta 1902, joka herätti kosolti huomiota ja käännettiin monille kielille heti pian ilmestymisensä jälkeen. Mieszkowskin antiteesin mukaan Tolstoi oli suuri pakana ja panteisti, siinä missä Dostojevski suuri kristitty ja sielun syvänteiden selvännäkijä. Näillä geometrisillä kontrasteilla tulisi olemaan merkittävä vaikutus molempien kirjailijoiden myöhemmässä vastaanotossa, niin Venäjällä kuin sen ulkopuolella. Mieszkowskin luomien mielikuvien jalanjäljissä ovatkin kulkeneet lukuisat myöhemmät rinnastukset Isaiah Berlinistä George Steineriin. Kotimaista esimerkistä mainittakoon Alex Matselin tutkielma Kaksi mestaria vuodelta 1966. Symbolismin äänitorvena Mieszkowski onnistui vaivoin peittämään valintaansa Dostojevskin hyväksi, mikä lienee viime vuosina olleen luonteenomaista. Nyt viimeistään voinee hyvällä omatunnolla väittää 1900-luvun olleen Dostojevskin vuosisata. Äärimmäisyyksien aikaa sen totalitaarisine projekteineen, lukemattomine kansanmurhineen ja toistuvine maailmansotineen. Dostojevski vastasi hyvin tämän teini-iän keksineen vuosisadan henkisiä tarpeita, mihin muodikkaat psykologiset teoriat lisäsivät vettä myllyyn, psykoanalyysi etunenässä. Mielisairaus, joka kuvittelee olevansa hoitokeino, Karl Kraussin määritelmän mukaan. Tällaista taustaa vasten Tolstoi saattoi talonpoikaisutopioineen ja vuorisaarnoineen helposti vaikuttaa hieman puisevalta klassikoksi jähmettyneeltä monumentilta, jota tunnettiin tuuhean parran ja talonpoikaiskauhtenan ohella pari nykylukujen kannalta liian pitkää romaania. Kaiken lisäksi Tolstoi oli pilkottu vähintään kahteen osaan, Tolstoihin ennen 1880-luvun taitteen käännettä ja sen jälkeen. Suureen taiteilijaan ja kyseenalaiseen julistajaan. Sanomalehti Kazanski Telegraf kirjoitti vuonna 1908, Greivin 80-vuotisjuhlavuonna, onpa harmi, ettei Tolstoi ole vesimeloni, eikä häntä voi jakaa kahteen osaan. Lev Nikolaj, vaikka en olekaan samaa mieltä teidän uskonnollisfilosofisten näkemystenne kanssa, niin koska kunnioitan teitä suurena taiteilijana ja niin poispäin, irvaili Gorki tätä tuttavallista suhtautumistapaa kirjailijaan. Historiallisten olosuhteiden pakosta tunnetuin esimerkki lienee kuitenkin Leninin tylsämielinen artikkeli Leo Tolstoi Venäjän vallankumouksen peilinä samalta vuodelta 1908, jossa hän jo vakiintuneeseen tapaan rinnasti progressiivisen kirjailijan konservatiiviseen ajattelijaan, mistä tulisi myöhemmin Neuvostoliitossa se ainoa oikea appinen lähtökohta kaikille Tolstoi-tutkimukselle. Kirjailija Mark Aldanovilla erinomaisella Tolstoi-tuntijalla olikin täysi syy kirjoittaa 20-luvun lopulla, sitaatin alku, sanokaamme suoraan, ihmiskunta ohitti hänen moraalisfilosofiset näkemyksensä tyystin välinpitämättömänä, nimenomaan välinpitämättömänä, kiihtymättä, hermostumatta, ikään kuin ei olisi huomannutkaan niitä. Hänen kuolemaansa seurasi sellainen kaunginjöl, jollaista ei ole oltu nähty sitten maailman luomisen. Ikään kuin vastauksena 30-vuotiselle Jasna ja Pajanan saarnalle syttyi ennennäkemätön sota, jota seurasi vallankumoukset, punainen terrori. Sitaatin loppu. Viime vuosisadan lopulla kansanmurhien ja kylmän sodan päätteeksi kiinnostus Tolstoita kohtaan on taas ruvennut kasvamaan, mistä osoituksena ennennäkemätön määrä uusia käännöksiä, tutkimuksia sekä erilaisia elokuva- ja teatterisovitusten kasvava määrä. Myös monet Tolstoin ihanteita voivat paremmin kuin koskaan ennen. Aikoinaan eksentrisiltä vaikuttaneet ajatukset kasvissyynnistä väkivallattomaan siviilivastarintaan ovat muuttuneet osaksi uuden vuosituhannen älyllistä valtavirtaa.
On kuitenkin syytä muistaa, että Tolstoilta voi halutessaan löytää mitä tahansa John Stuart Millin systemaattisesta kritiikistä Pyhän Augustinuksen oppien puolustukseen, siinä missä tietysti vastakkaisiakin näkemyksiä samoihin kysymyksiin. Kuten klisee kuuluu, Tolstoi pakenee määrittelyjä. On huomattavaa, kuinka Tolstoi kykenee näin 100 vuoden päästä edelleen inspiroimaan, ärsyttämään, kiehtomaan ja kuohottamaan, herättämään ristiriitaisempia tunteita kuin kukaan toinen aikalaiskirjailija. Meillä onkin kaikki syy olla kiitollisia siitä, ettei Tolstoi ole vesimeloni. Tolstoin jakamista osiin on kriitikoiden ja lukijoiden ohella kiittäminen myös kirjailija itseään. Tolstoi poltti toistamiseen siltoja, irtisanoutui tuotannostaan, menneisyydestään ja saattoi aika ajoin muuttaa mielipiteitään jopa kaikkein perustavanlaatuisissa kysymyksissä. Vuonna 1862 Sofia Andreevna antoi tulevalle miehelleen, tuolloin 34-vuotiaalle Tolstoille, luettavaksi sittemmin tuhotun novellinsa Natashan, missä sulhasen alter ego on esitetty paitsi ruman näköisenä, niin myös mielipiteiltään äärimmäisen ailahtelevana tyyppinä. Tolstoi oli morsiamensa kuvauksista ilmeisen loukkaantunut. Kuitenkin juuri tämä ailahtelevaisuus on selkein osoitus siitä kivuliaasta, mutta johdonmukaisesta tarkoitusperästä nykyään niin pateettiselta kuulostavasta totuuden istinan etsinnästä, jota Tolstoi harjoitti läpi elämänsä, eikä Nabokovin sanoin aina huomannut edes nenänsä edestä. Hänen kaunokirjalliset filosofiset ja poleemiset tekstinsä, kirjeensä ja päiväkirjansa aina uskonnollisia julistuksiaan myöten ovat tavalla tai toisella tämän etsinnän seurausta tai sivutuotetta. Siten tämän etsinnän lähtökohdat on syytä tuntea myös hänen kaunokirjallisiin teksteihin kajotessa. Tolstoin mukaan ihmiskunta ei ole kyennyt näkemään totuutta, koska ihmisten itsekeskeisyys, synnit ja heikkoudet johdattavat sitä alati muille urille, kuten Tolstoi kirjoittaa traktaatissaan Jumalan valtakunta sisimmässänne. Valtaosa ihmisistä ei ajattele totuuden löytämiseksi, vaan vakuuttaakseen elävänsä itse totuudessa, vakuuttaakseen itselle, että heidän viettämänsä elämä, joka on heille tuttu ja mukavaa, on juuri se, joka on totuudenmukainen. Päästäkseen lähemmäksi totuutta, ihmisen täytyy irtisanoutua rutiineistaan, sovinnaisuuksista ja yleisesti hyväksytyistä elämäntavoistaan. Urautuneesta elämästä irtipyristely kulkeekin johtomotiivina läpi Tolstoin elämän. Tunnetussa päiväkirjamerkinnässä helmikuulta 1897, jota Viktor Shklovski käyttäisi myöhemmin lähtökohtana vieraannuttamisteorialleen, jonka mukaan taiteen tarkoitus on palauttaa elämän täyteiden tunne, Tolstoi kirjoittaa: siivasin huonetta ja tulin kierrellessäni sohvalle, enkä muistanut, olinko jo pyyhkinyt sen. En pystynyt, koska nämä liikkeet ovat totunnaisia, tiedostamattomia ja tunsin muistamisen mahdottomiksi. Toisin sanoen, jos olisin pyyhkinyt ja unohtanut, eli toiminut tiedostamatta, niin yhtä hyvin mitään ei ole koskaan tapahtunutkaan. Mikäli joku tiedostavan sivullinen olisi nähnyt tapahtuman, se olisi voinut palautua jonkun mieleen. Mutta jos kukaan ei nähnyt tai näki tiedostamatta, tai jos ihmisen ja koko monimutkaisen elämän kuluu tiedostamatta, niin eihän sitä elämää tavallaan ollutkaan. Toisin sanoen, elämä on elämää vain silloin, kun se on tietoisuuden valaisemaa. Mitä on tietoisuus? Mitä ovat teot, jotka ovat tietoisuuden valaisemia? Tietoisuuden valaisemat teot ovat niitä, joita teemme vapaasti. Toisin sanoen, tehdessämme niitä tiedostamme, että olisimme voineet toimia myös toisin. Näin ollen tietoisuus on vapautta. Tolstoi ei ollut väärtiteoreettinen ajattelija, ja hänen filosofiset pohdintansa rakentuvatkin erinäköisten syllogismien varaan. Päiväkirjamerkinnän perään hän on suluissa lisännyt, tuntui selkeämmältä ajatellessa, huomio, joka toistuu Tolstoilla yllättävän usein. Tällainen gnoseologia oli hänelle kuitenkin välttämätöntä oman ajattelun ja tuotannon tueksi. Kirjailija tarvitsee työlavan, patmaski, ennen kuin voi ryhtyä kirjoittamaan, tiivisti Tolstoi kirjassaan Fetille. Tiedostamattoman, automatisoidun elämän kauhun ohella katkelmasta tulee ilmi myös toinen, siihen olennaisesti liittyvä ja Tolstoille keskeinen motiivi, vapaus. Tolstoi ei tunnistanut minkäänlaisen vallan tai vallankäytön legitiimisyyttä. Se muodosti hänen maailmankatsomuksensa keskiin jo hyvin varhaista vaiheesta lähtien, ja sen juuret on helposti löydettävissä Tolstoin ihannoimasta Rousseausta. Sitaatin alku. Olin lukenut koko Rousseaun tuotannon läpi, kaikki hänen koottujen teostensa 20 nidettä, musiikkisanakirjan mukaan luettuna. Olin enemmän kuin tohkeissani hänestä, minä jumaloin häntä, 15 vuoden iässä kannaan kaulussani ristin sijaan medaljonkin hänen muotokuvallaan, monet hänen sivuista ovat minulle niin tuttuja. Sitä tuntuu, kun ne olisivat omaa käsialaani, kirjoittaa Tolstoi tunnustuksissaan. Näin Tolstoille oli myös itsestään selvää, että ihminen syntyy vapaana ja täydellisenä, kunnes yhteiskunta pilaa ja orjuuttaa hänet. Kryptinen totuuden käsite liittyykin Tolstoilla olennaisesti ajatukseen tällaista turmeltumattomasta luonnontilasta.
Nuoren Tolstoin omaksuma katsantakanta oli siinä määrin lähellä Goethen vastaavaa, että jopa Thomas Mann saattoi huomata sen, Merezhkovskin jalanjäljissä tietenkin. Goethen klassismi tukeutui ajatukseen subjektiivisen ja objektiivisen todellisuuden, psyyken ja luonnon välistä harmoniasta ja tarkoituksenmukaisuudesta. Ihminen on luonnostaan vapaa, mutta vapauden täytyy toteutua todellisuuden asettamien rajoitteiden puitteissa. Goethestä poiketen maailma oli kuitenkin Tolstoin mukaan moraalisten ideaalien mukaan järjestetty paikka, ja sitten myös taiteella täytyy olla moraalinen funktio. Moraali, totuus ja kauneus nivoutuvatkin Tolstoilla olennaisella tavalla yhteen, vaikka se, miten hän nämä eri aikoina käsitti, niin vaihteli suuresti. Goethen lailla Tolstoi koki maailman tarkoituksenmukaisena ja rationaalisena paikkana ja uskoi jonkinlaiseen korkeampaan johdatukseen. Sodan ja rauhan toisessa epilogissa Tolstoi kirjoittaa: kaikki, minkä tiedämme, ihmisten elämästä on pelkästään tiettyä vapauden ja välttämättömyyden suhdetta, eli tietoisuuden suhdetta järjen lakeihin. Kaikki, minkä tiedämme luonnon ulkoista maailmasta, on pelkästään tiettyä luonnonvoimien ja välttämättömyyden suhdetta, eli elämän olemuksen suhdetta järjen lakeihin. Luonnon elämän voimat ovat meidän ulkopuolellamme, eivätkä ne ole meidän tiedostettavissamme, ja me nimitämme noita voimia painovoimaksi, massan hitaudeksi, sähköksi, eläväksi voimaksi ja muuta, mutta ihmisen elämän voima on tiedostettavissamme, ja sitä me nimitämme vapaudeksi. Mikä tekee sivilisaatiosta kuitenkin luonnontilaa paremman vaihtoehdon, on uskonto tai sen mukanaan tuoma moraalinen säännöstö. Todellinen vapaus voi toteutua vain rajoitteiden puitteissa. Tämä tulee esille pienessä romaanissa Kasakat, jonka päähenkilö Dmitri Lenin ei kaikista ihailustaan huolimatta pysty tai halua muuttua puolivilliksi arojen asukkaaksi. Tolstoin talon poikaisidealisointi liittyy suurelta osin siihen, että nämä olivat jonkinlainen välimuoto, ei enää villejä, mutta eivät myöskään vielä sivilisaation pilaamia. Luonnollista elämää viettävästä, rehtiä, työtä tekevästä ja yksinkertaista uskoa noudattavasta talonpoikaskulttuurista tulisi Tolstoille vähitellen moraalinen ja yhteiskunnallinen ihanne, joka ei tunnetusti millään lailla vastannut hänen omaa elämäntapaansa tai yhteiskunnallista asemaansa. Jos Tolstoi nuoruudessaan vielä uskoi, että yhteiskuntajärjestys voi jotenkin myötäillä asioiden luonnollista tilaa toimia jonkinlaisena kansantahdon ilmentymänä ja sitten esimerkiksi oikeuttaa puolustussodan käynnin, niin vähitellen nämä mielikuvat varisivat. Erityisen epämiellyttäväksi Tolstoi koki yhteiskuntajärjestelmät, jotka rajoittivat ihmisten vapauksia näiden omaksi parhaaksi. Ensimmäisen ulkomaan matkansa aikana, jolla tulisi olemaan merkittävä vaikutus Tolstoin yhteiskunnallisen näkemykselle, hän kirjoittaa Botkinille vaikutelmista länsi-eurooppalaisesta politiikasta. He uskovat, että tämän kaltaisessa valheessa voi olla enemmän tai vähemmän pahuutta ja toimivat sen mukaisesti. Ja hyvä niin, varmaan tällaisia ihmisiä tarvitaan. En kuitenkaan itse kykene näkemään tässä vastenmielisessä valehtelussa muuta kuin saastaa ja vääryyttä, eikä minua voisi vähempää kiinnostaa, missä kohtaa sitä on enemmän ja missä vähemmän. Ymmärrän omatunnon, moraalin ja uskonnon lainalaisuudet, jotka eivät pakota ketään, jotka vievät ihmiskuntaa eteenpäin ja lupaavat harmonista tulevaisuutta. Tunnen taiteen lainalaisuudet, jotka tuottavat onnea aina. Mutta politiikka on minusta niin kuvottavaa valhetta, etten erota siinä sävyeroja huonomman ja paremman välillä. Myöhemmin Tolstoi rupeasi epäilemään myös taiteen tarpeellisuutta, mutta tässä vaiheessa se vielä kykenee tuottamaan onnea. Ilman vapauden vaatimusta on hankala käsittää Tolstoin ensisilmäyksellä paradoksaalisia näkemyksiä muun muassa koulutuksen, musiikin tai seksin suhteen. Kuten edellä käy ilmi, hyviä asioita ovat ainoastaan ne, jotka eivät ole pakotettuja. Koulutus on hyvää vain silloin, kun se on vapaaehtoista oppimista. Pedagogiikan ainoa kriteeri on vapaus ja ainoa keino kokemus. Musiikki, siinä missä intohimo, tempaa ihmisen tämän tahdosta riippumatta, pakottaa tuntemaan jotain, mitä ei ihminen tunne, eli on vapauden riistoa. Muutos vuoden 1850-luvun lopun novelleista Albert ja Lützer, missä musiikki on vielä jonkinlainen kosmisen harmonian ilmentymä, vuoden 1889 Kreutzer-sonaattiin on huomattava. Sitaatin alkuun: musiikki pakottaa minut unohtamaan itseni, oman todellisen tilani, siirtää minut johonkin toiseen, minulle vieraaseen tilaan. Musiikin vaikutuksesta minusta tuntuu, että tunnen sellaista, mitä en itse asiassa tunne, ja niin edelleen. Samoin on laita seksuaalisen intohimon kanssa, hirveän tuntemuksen, kuten Tolstoi sitä nimitti päiväkirjoissaan, ja rinnastuukin jälkimmäisessä teoksessa musiikin kanssa. Kuten tunnettua, Tolstoi tunsi molemmat aihepiirit paremmin kuin hyvin. Ilmeinen on myös Tolstoin näkökanta kaikenlaisten päihdeaineiden suhteen, vaikka tämä puoli ei niin erotukaan ajan raittiuspropagandan rinnalla.
Sitaatin alku. Humaltumisen synti on siinä, että sen sijaan, että ihminen keskittäisi kaiken huomiokykynsä raivatakseen tietotään kaiken, mikä voisi sumentaa hänen tietoisuuttaan, joka avaa todenmukaisen elämän tarkoituksen, hän päinvastoin yrittää heikentää ja hämärtää tätä tietoisuuttaan ulkoisilla innoituksen keinoilla. Rousseaun tapaan Tolstoi käsitti elämän liikkeenä, virtana, jonka puitteissa sielu pyrkii luonnostaan laajentumaan ja kehittymään. Elämän, siis liikkeen, tarkoitus on löytää itselleen aktiviteettia, ja mitä paremmin tämä tekeminen vastaa luonnonjärjestystä, sen parempi. Sitä onnellisempi on ihminen. Itsensä kehittämistä Tolstoi näkyy pitäneen luonnollisena asiana, jonkinlaisena elämän vitaalen moraalisesti perusteltuna ilmenemismuotona. Samalla se oli eräänlainen inhimillinen analogia korkeammalle johdatukselle. Ja vastasi rousseaulaista käsitystä ekspansiivista sielusta, joka pyrkii sisäistämään mahdollisimman paljon ympäröivästä maailmasta. Tolstoi tunsikin autodidaktin ahnasta mielenkiintoa kaikkea kohtaan ja tiesikin vähän kaikesta, mikä on Pascalin sanoen parempi kuin tietää kaikki vähästä. 1270-luvulla Tolstoi opiskeli itsekseen muinaiskreikkaa ja käänsi omaksi ilokseen Herodotosta. 1910 vuonna lähes kuolemansa kynnyksellä taas vaivasi vieraitaan huomioillaan Pythagoraan teoreemasta Arvid Järnefeltin perhettä myöten. Nikolai G. nuorempi muisteli havainnollisesti, kuinka Tolstoi käveli kerran Hamovnikian talonsa pihalla, pysähtyi raollaan olevan tuuletusikkunan luo, kuunteli hetken ja mutisi, kuinka elämä on sitten mielenkiintoista, ja jatkoi kävelyään. Rousseaun esimerkin mukaisesti myös omien sieluliikkeiden havainnointi oli osa tätä todellisuuden tutkimusta. Ennen kuin sielu saattoi laajata, täytyy se ensin tuntia itsensä. Pavel Annenkov muisteli nuorta Tolstoita, kuinka kaikkiin elämän ilmiöihin ja omatunnon kysymyksiin hän etsi selitystä itsestään tuntematta ja haluamattakaan tuntea esteettisiä tai filosofisia selityksiä, eikä tunnustanut mitään traditiota, historiallista tai teoreettista. Annenkov tulee liioitelleeksi Tolstoin luonnonlapsimaisuutta, mutta se saattaa hyvinkin vastata mielikuvaa, johon nuoren Tolstoin habitus tähtäsi. Taipumus oman tiensä kulkemiseen, eri mieltä olemiseen ja provosointiin ilmeni Tolstoilla kauan ennen kuin hän löysi niillä filosofiset perusteet. Tolstoi oli syntymältään tyypillinen ylemmän maalaisaatelin edustaja, mutta verrattuna menestyviin isoveliinsa jonkinlainen hulttio. Ikätovereistaan hän erottautui lähinnä jonkinlaisella yliherkkyydellä ja huomion tarpeella. Milloin hän hyppäsi yläkerran ikkunasta, milloin taas työnsi mustasukkaisena tuttava perheen tyttölapsen alas parvekkeelta. Rousseauta ahmittuaan hän otti vieraita vastaan paljaani aloin ja omavalmistajiseen kaftaaniin sonnustautuneena. Muoti, johon Tolstoi tulisi myöhemmin palaamaan. Muutenkin itse tyydytyksestään kirjoittavan geneveläisfilosofin suosiminen muodikkaiden saksalaisfilosofian kustannuksella oli sangen provosoiva ele. Minkäänlaista kuria tai kasvatusta Tolstoi ei voinut sietää, riidat ranskalaisen kotiopettajan kanssa olivat jatkuvia, Kasanin yliopistossa hän reputti tenttejä toistensa perään, jätettyään opintonsa hän yritti epäonnistuneesti järjestää perintötilansa jäsenpajanan taloutta, pelasi korttia, huorasi Moskovassa ja Pietarissa, teki valtavan määrän velkoja ja pakeni äkillisen mielenoikun vallassa Kaukasukselle armeijaan upseriveljensä perässä. Hyvän yleiskuvan saa Tolstoin 7. heinäkuuta 1854 Bessarabian rintamalta tekemästä päiväkirjamerkinnästä. Kuka minä olen? Yksi neljästä reservin majorin pojasta, joka jäi 7-vuotiaana orvoksi, naisten ja sivullisten kasvattama, joka ei ole saanut maallista, ei korkeakoulutusta, jättäytynyt omilleen 17-vuotiaana, ilman suurta omaisuutta, ilman mitään yhteiskunnallista asemaa ja mikä tärkeintä, ilman sääntöjä. Ihminen, joka on lopullisesti pilannut ja sotkenut kaikki asiansa, joka on ilman iloa tai tarkoitusta kuluttanut elämänsä parhaat vuodet, joka on loppujen lopuksi karkottanut itsensä Kaukasukselle velkojaan pakoon ja ennen kaikkea rutiineja, ja siellä tarrautuen johonkin hänen isänsä ja armeijan komentajan välisiin luhteisiin, siirtynyt Tonavan armeijakuntaa 26-vuotiaana. Vänrikin arvossa, lähes varattomana, lukuun ottamatta palkkaansa, ilman tukijoita, osaamatta elää. Tässä maailmassa tietämättä mitään sotilaselämästä, vailla minkäänlaista käytännön osaamista, mutta valtavalla itserakkaudella. Itserakkaus on tässä Rousseaun hengessä pikemmin positiivinen ominaisuus, ainoa positiivinen, jos Tolstoita on uskominen, sikäli kun itserakkaus on lähimmäisen rakkaudelle edellytys. Näin Rousseaulla. Armeijapalveluksensa aikana Tolstoi niskuroi ja riitelee jatkuvasti päällystönsä kanssa, mikä toimii ilmeisesti osasyynä siihen, että hän pyytää lopulta siirtoa Sevastopolin rintamalle. Krimin sodasta Tolstoi saapuu Pietariin venäläisen kirjallisuuden suurimpana lupauksena. Itse keisari oli vuodattanut sentimentaalisia kyyneleitä Sevastopolin kertomuksien ääressä.
Pääkaupungissa Tolstoi tutustuu maan johtaviin kirjallisuuspiireihin. Erityisesti hänen töitään julkaisee edistyksellisen ja yhteiskunnallisesti orientoituneet Sauli Minnik-lehden toimituksen ja aiheuttaa heti pahaa verta konservatiivisiksi tulkituilla sanomisillaan. Tolstoin ensimmäisen ulkomaanmatkan aikana Turgenev raportoi Annenkoville Pariisista huhtikuussa 1857. Olen edelleen täällä, hyvä Pavel Vasiljevich, mutta nyt yksin. Tolstoi lähti yllättäen Geneveen ja ehti jo kirjoittaa minulle sieltä mainion kirjeen, missä nimittää Pariisia Sodomaksi ja Gomorraksi ja rinnastaa itsensä joen pohjalla liettyvään kiveen, jonka on pakko lähteä etsimään toista jokea, jossa olisi ehkä vähemmän liedettä. Pariisi ei tosiaan vastaa hänen henkisiä tarpeitaan. Hän on eriskummallinen ihminen, en ole koskaan tavannut ketään hänen kaltaistaan, enkä kunnolla kykene käsittämään häntä. Yhdistelmä runoilijaa, kalvinistia, fanaatikkoa ja herraskaista. Hänessä on jotain Rousseaun kaltaista, mutta on Rousseauta rehellisempi, korkeamoraalinen ja samaan aikaan hyvin epäsympaattinen olento. Pian Tolstoi riitaantuisikin puolibohemien pietarilaisintelligenttien kanssa, mikä kulminoitusi Turgenevin kutsumiseen kaksintaisteluun 1861, jonka hän tosin ehtii perua ja pyytää anteeksi. Lähimmiksi ystävyyssuhteiksi muodostuvat kuitenkin Maariaan kurittavan lyyrisen runoilijan Afanasi Fetin ja konservatiivisen kriitikon Nikolai Strahovin kanssa. 1850-luvun lopulta eteenpäin Tolstoi etsii määrätietoisesti itselleen puolisoa. Avioliitto oli Tolstoin käsityksen mukaan jonkinlainen symbioottinen tila, joten morsiamme valintaan oli suhtauduttava asian vaatimalla totisuudella. Hänen ensimmäinen heilansa kommentoisi myöhemmin nuoren miehen olleen mielenkiintoista, mutta uuvuttavaa seuraa. Useiden vaihtoehtojen jälkeen Tolstoin katse pysähtyi perhetuttavan Kremlin henkilääkärin Bersin tyttäriin, josta hän vastoin tapoja ja odotuksia valitsi keskimmäisen Sofia Andreevnan. Mentyään 1862 naimisiin shokeerattuaan ensin 18-vuotiaasta morsiantaa näyttämällä tälle yltiörehellisiä päiväkirjojaan, Tolstoi etääntyi kirjailijapiireistä ja lukittautuu kotitiluksilleen Jasnaja-Pajanaan. Seuranneen vajaan 15 vuoden onnellisen ajanjakson aikana Tolstoi paneutuu epäonnistuneen kansakouluhankkeen jälkeen kirjoittamaan tunnetuimmat teoksensa. Tolstoi innostui ja kyllästyi nopeasti erilaisiin aloitteisiin. Sama koskee myös kirjallisuutta, millä hän tuskin olisi omistanut suurta osaa elämästään, ellei menestys olisi siivittänyt häntä heti alusta lähtien, ehkä ensimmäistä kertaa hänen muuten niin tökerästi alkaneessa elämässä. Tolstoi oli viime kädessä pragmaattinen luonne, eikä tehnyt asioita, mistä hänelle ei ollut hyötyä, joskin hyötyä hän arvioi pikemmin moraalisin mittapuin. Kuitenkin Tolstoi yrittää tosissaan jättää kaunokirjaisuuden elämänsä aikana ainakin kolmesti, aina suurten hankkeiden päätteeksi, kokiessaan muiden toiminnan ja kirjoittamismuotojen palvelevan hänen tarkoitusperiaan paremmin, mutta tulee aina palanneeksi kaunokirjaisuuden pariin. Jotain Tolstoin lyhytjännitteisyydestä ja ailahtelevuudesta kertoo myös se, kuinka systemaattisesti hän kyllästyi teoksiinsa ennen kuin ne olivat ehtineet edes painoon. Mitä häpeällistä paskaa, kommentoi Tolstoi perhe onnen toisen osan korrehtuurin luettuaan. Palaan taas puisevan mauttoman Anna Karinan pariin vain siinä toivossa, että saan pian raivattua aikaa ja tilaa muille asioille, kirjoittaa Tolstoi henkisen kriisinsä kynnyksellä 1875. Kuten tunnettua, Tolstoi aloitti kirjoittamisen päiväkirjan muodossa. Päiväkirjan pitäminen oli yksi osa itsensä kehittämisen ohjelmaa, se auttoi paitsi muotoilemaan ajatuksiaan, sanallistamaan tavoitteitaan, niin myös pääsemään julkisen minän tuolle puolen, paljastamaan omat sisäiset motiivit ja salli säilimättömän itsekritiikin, jota Tolstoin kalvinistinen mielenlaatu näkyy kaivanneen. Päiväkirjojen kirjoittamista Tolstoi jatkoi läpi elämänsä. Fiktiota Tolstoi ryhtyi kirjoittamaan noin 20 vuoden ikäisenä, mikä sekin toimi aluksi jonkinlaisen itse tutkiskelun muotona. Hänen esikoisteoksensa, Oma elämä kerrallaan lapsuus, nuoruus, poikaikä, trilogian tarkoitus olikin valottaa hänen erityistä persoonallisuuttaan, subjektiivisuutta. Mielikuvitusmaailmaan etäännytettynä psykologinen tarkastelu pääsi näin uudelle vapauden tasolle, eikä siten ollut päiväkirjan tapaa sidottu todellisiin tapahtumiin. Huomattavaa kuitenkin, missä määrin Tolstoi ammensi fiktiossaankin välittömästä elinpiiristään, eikä päästynyt kirjan ja kirjailijan välistä hihnaa venymään koskaan liian pitkäksi. Tämä tunnustuksellisuus sai Merezhkovskin toteamaan, että Tolstoin kaanokirjan tuotanto on vain 50 vuoden pituinen päiväkirjan jatke. Kirjallisuuden tutkija Boris Eichenbaumin muotoilun mukaan Tolstoi pyrkii olemaan kirjailijana yhtä epämuodikas kuin mitä ihmisenäkin. Tolstoi onkin ensimmäistä päiväkirjamerkinnästään Astapovon viimeiseen pisteeseen kyseenalaistava ja analyyttinen kirjailija.
sama polettujen teitten ja sovinnaisuuksien viha Kaliman määritelmän mukaan, joka ilmeni Tolstoissa ihmisenä, ilmenee myös hänen tuotannossaan. Berg ja Vera eivät voineet hillitä iloista hymyään, katsellessaan ihmisten liikehdintää vierashuoneessa ja kuunnellessaan hajanaista puheensorinaa ja vaatteiden kahahtelua vieraiden kumarrellessa toisilleen. Kaikki oli niin kuin muillakin, ja varsin kenraali oli aivan oma itsensä. Hän kehaisi asuntoa, taputti Bergia olalle, ja isällisen omavaltaisesti määräsi pelipöydän paikasta. Kenraali istuutui Kerevi Iljan Riishin viereen, joka hänen jälkeensä oli vieraista tärkein. Ukot ukkojen nuoret nuorten seurassa täsmälleen samanlaisia leivonnaisia kuin oli ollut Paniniinkin illan vietossa. Kaikki oli täsmälleen samanlaista kuin muillakin. Piruilla ja Tolstojen vastanaineiden Adolf Berin ja Vera Rostovan kustannuksella näiden järjestäessä ensimmäistä kertaa vastaanottaa uudessa kodissaan. Kaikenlainen muodollisuus, comme il faut, niin sosiaalinen kuin esteettinenkin, ärsytti Tolstoita suunnattomasti, loukkasi niitä arvoja ja totuuksia, joihin hän uskoi ja joiden varaa rakensi elämänsä. Kirjoittipa Tolstoi lapsuudesta, sodasta, kuolemanpelosta tai Jumalasta, hän ensiteikseen kävi käsiksi yleisiin totuuksiin ja käsityksiin. Tolstoin alkupään tuotanto muodostaakin kokonaisuudessaan polemiikin romanttisia kliseitä ja latteuksia kohtaan. Hänen kehittämänsä tyyli on romantiikan vastapainoksi tarkoituksellisen proosallista, puhdasta, vapaata kaikesta runollisuudesta ja retoriikasta, se on tiukkaa puritaanista proosaa. Se ilmaisee tarkasti ja uskollisesti, mitä sen on tarkoitus ilmaista. Tolstoin realismissa onkin paljon yhtymäkohtia klassismin kanssa. Näin se muodostaa suoran vastakohdan sekä edellisen sukupolven kirjallisuudelle että suurelle osalle romanttisvaikutteista aikalaisproosaa idealistiselle realismille, kuten sitä joskus nimitetään. Tässä suhteessa havainnollistavaa on Tolstoin myöhäinen huomio Dostojevskista, jolle saksalais-ranskalainen gotiikan perintö oli leimallista. Sitaatin alku. Hassu, että häntä luetaan niin paljon. En voi käsittää. Se, siis Dostojevskin tuotanto, on raskas, soutuista ja tarpeetonta. Kaikki nämä idiootit, keskenkasvuiset raskolnikovit. Ei se niin mene. Kaikki on paljon yksinkertaisempaa, selkeämpää. Sitaatin loppu. Tolstoilla ei ole ylimääräisiä ihmisiä. Kaikille on paikkansa, ei Weltschmerzia tai muita romanttisia kliseitä. Hahmot, yksilöt itsessään, ovat muutenkin Tolstoille viime kädessä toissijaisia. Huomion keskipisteenä on henkilöiden välinen vuorovaikutus jonkun Thackerayn tai englantilaisen sukuromaanin tapaan. Tavalla tai toisella Tolstoin jokainen teos on kirjoitettu vastakarvaa, ajan ja paikan odotuksia. Ja nykykatsomassa onkin välillä vaikea uskoa, kuinka kuohattava joku Anna Karenina oli pelkällä yläluokkaisella aihevalinnallaan, kun lukijakunta oli tottunut vetistelemään sorrettujen ja solvattujen edosottomusten ääressä. Eichenbaum on Tolstoin omiin lausuntoihin nojaten osoittanut, kuinka Tolstoin teokset rakentuvat yksityiskohtien, mielestäni ja yleistysten vuorottelun tai synteesin varaan. Ensi alkuun Tolstoita eivät varsinaisesti kiinnostaneet juonikuviot. Etusijalla oli kuvailu, tutkiminen, analysointi, mikä on luonteenomaista hänen 1850-luvun tuotannolleen. Etusijalla on välittömiin aistihavaintoihin pohjaavat yksityiskohdat, tilanteet, olosuhteet, momentit, kaikki muu on vain liitosainetta näiden välissä. Nämä luonnistuivatkin Tolstoilta alusta saakka mestarillisesti niin, että paremmin lastenkirjailijana tunnettu kriitikko Karni Tchaikovski saattoi kirjoittaa monikymmensivuisen esseen pelkästään yksityiskohtia luettelemalla. Juuri liikanaiset yksityiskohdat antavat Tolstoin proosalle sen konkreettisen, yksilöllisen vakuuttavuuden, joka on hänen realisminsa lähtökohta ja kerrottaa hänet arkkityyppeihin nojaavista aikalaiskirjailijoista. Tolstoilla yksityiskohdat ovat aina yksilöllisiä, aikaan ja paikkaan sidottuja. Tolstoin oma vertaus proosasta kuvataiteena lienee paras määritelmä hänen omasta tyylistään. Yleistysten kanssa Tolstoilla oli enemmän ongelmia. Näitä hän ryhtyi kasvattamaan vähitellen sentimentaalista kirjallisuudesta tuttujen lyyristen poikkeamien muodossa, mutta vielä sodassa ja rauhassa ne ovat selvästi erillään. Niinpä kompositiot ovat Tolstoilla verrattomien yksityiskohtien vastapainoksi usein kuin kirveellä veistettyjä. Tyypillisesti Tolstoin kohtaukset ovat verrattain staattisilla tabloita, joita sitten kasataan toistensa perään romaanin kuluessa. Lienee havainnollistavaa, kuinka toisen ulkomaanmatkansa aikaan 1861 Tolstoi on innoissa Alexandre Dumasin vanhemmasta. Sitaatin alku. Hänen intriiginsä ovat loistavia, toteutuksista puhumattakaan. Häntä voi lukea yhä uudestaan ja uudestaan, mutta juoni ja sen käänteet pysyvät hänellä aina huomion keskipisteenä. Sitaatin loppu. Jotain, mitä voi tuskin sanoa Tolstoin omasta proosasta. Yksityiskohdat ja yleistykset nivoutuvat suuren muodon puitteissa suhteellisen saumattomasti yhteen vasta Anna Karenilassa,
kun taas tendenssimäisessä ylösnousemuksessa yleistykset nousevat jo etusijalle, minkä takia romaania voi tuskin pitää kovin onnistuneena lukuista verrattomista yksityiskohdista huolimatta. Tällaisen kuvailevan proosan oli lähtökohtaisesti määrä olla objektiivista, totuudenmukaista, onhan totuus lähtökohtaisesti moraalista ja sitten viime kädessä monitulkintaista. Kun Strahov kysyi, oliko hän ymmärtänyt Anna Karininan oikein, vastasi Tolstoi luonteenomaisesti, toki, mutta kaikkien ei tarvitse ymmärtää sitä samalla tavalla. Näin jopa V.I. Leninin kaltainen vihannes saattoi nähdä Tolstossa hyvällä omatunnolla vallankumouksen peilin, tai V.A. Koskenniemen kaltainen provinssiali lukea Tolstoi Venäjän vallankumouksen vaikuttimeksi. Tolstoi itse kuitenkin käsitti sanataiteensa tehtävän verrattain selkeästi, sitaatin alku. Taiteilijan tehtävä ei ole vastata tyhjentävästi kysymyksiin, vaan saada lukija rakastamaan elämää sen lukemattomissa loputtomassa moninaisuudessa, tiivistää Tolstoi lähettämättä jääneessä kirjeessä Babarikinille kesällä 1865, ehkä onnellisemman luomiskautensa keskellä. Elämän loputon moninaisuus tuleekin parhaiten esille Tolstoin kahdessa pääteoksessa. Molempia romaaneja voidaankin pitää Tolstoin äänensävyltään, paikoittain lähes Esa Saarismaisen eudaimonismin onnellisuusopin kulminaatioina kaunokirjallisuuden saralla. Sekä Sodassa ja rauhassa että Anna Karininassa vain onneen on edellä sivuttu tunteiden suhteuttaminen lainalaisuuteen. Romaanien sisältä, kuten historiankin, syntyy Tolstoin mukaan, kun tästä lainalaisuudesta poiketaan. Molemmissa romaaneissa lukija sysätään in media res keskelle hajannusta ja ne päättyvät, kun tilanne on selvitetty. Niiden lopputulemat muistuttavatkin toisiaan. Alex Matsonin muotoilun mukaan, sitaatin alku, Pierren ajatuksen, ettei elämälle ole etsittävä tarkoitusta, vaan tyydyttävä parhaansa mukaan elämään, sisältyy ajatus, että elämä on riemua, sitaatin loppu. Sama ajatus toistuu Levinin kohdalla Anna Karininan loppukaneetissa, joka Nabokovin sanoi muistuttaa enemmän Greivin omaa päiväkirjamerkintää kuin Levinin pohdintoja. Samoin kuin ennenkin suutun Ivan kuskilleni, samalla tavoin riitelen ja sanon sopimattomasti ajatukseni, samoin pysyy muuri minun sisimpäni ja kaikkein pyhimmän ja muiden myös oman vaimoni välillä. Samoin syyttelen vastedeskin vaimoani oman pelkoni vuoksi ja kadun sitä yhtä lailla, en ymmärrä järjelläni sitä, miksi rukoilen ja kuitenkin rukoilen yhä, mutta nyt minun elämäni, koko elämäni, riippumatta siitä, mitä minulle tapahtuu, ei ole ilman tarkoitusta kuten ennen, vaan sen, joka ainoalla hetkellä on selvä tarkoitus, hyvyys ja minulla on valta sijoittaa se elämääni. Tunnetusti Tolstoille itselleen ei tällainen lopputulema riittänyt, eikä hänen levoton luonteensa sallinut näin staattisena ymmärretyn perheonnen säilymistä. 1869 vuoden Arsamasin kauhun, Arsamasin pikkukaupungissa koetun paniikkikohtauksen kaltaisen jälkeen, elämän rakastamisen tilalle nousee vähitellen moraalisen velvollisuuden paikkaama kuoleman pelon puute. Anna Karinina jää Tolstoi viimeiseksi yritykseksi sovittaa henkilökohtainen onni kalvavan moraalisen velvollisuuden tunteen kanssa yhteen. Romaania kirjoittaessaan Tolstoi ei enää samalla tavalla myöskään luottanut götteläiseen kaiken olevaisen yläpuolella olevaan korkeampaan johdatukseen, ja henkilökohtaisen valinnan merkitys onkin sodasta ja rauhasta poiketen romaanin keskiössä. Anna valitsee väärin, Levin valitsee oikein. Olisi väärin pitää Tolstoita jonkinlaisena Majakovskina, joka taltutti runosuonensa tarttumalla oman laulunsa kurkkuun. Tutkija Donna Orvinin sanoin, sitaatin alku, Tolstoin keskeinen paatos oli elämän ymmärtäminen, sen merkityksen etsiminen. Tämä tarve oli keskeinen syy, miksi hän rupesi ylipäätään kirjoittamaan fiktiota, mutta myös syy, miksi hän ei enää arvostanut sitä niin korkealle kuin hän käsitti, että taiteen pääasiallinen aihe, tunteiden maailma, ei voinut itsessään taata hänen kaipaamansa merkitystä. Kahden pääteoksensa jälkeen Tolstoi oli hetkeksi ammentanut romaanin sanottavansa loppuun. Tolstoin myöhemmät kaunokirjalliset teokset, omaksi iloksi kirjoitettu Hadži Muratia lukuun ottamatta, on kirjoitettu ikään kuin hänen elämän katsomuksellisten traktaattien tueksi ja muistuttavat siltä osin hänen 1850-luvun lopun didaktisia novelleja. Yksityiskohtien kertymien sijaan ne ovat ulkoisesti pelkistettyjä ja rakentuvat erinäköisten henkisten kriisien ympärille. Aikaisemmin tilanteiden mukaan muovautuvat henkilöhahmot pyyhkiytyvät paikoin lähes tyystin persoonattomaksi. Lukija on nyt vain kohtalotoveri, jonka kanssa Tolstoi jakaa epäoikeudenmukaisuuden ja kuoleman pelon tunteita. Myös kääntyminen näytelmäkirjallisuuden puoleen on ainakin osin selitettävissä lajityypin välittömyydellä. Rakenteeltaan Tolstoin näytelmät tuovatkin helposti mieleen keskiaikaiset moraliteetit ja ovat siten lähellä joitain Strindbergin tai Hofmannsthalin teatterikokeiluja.
Nämä kuitenkin muodostavat Tolstoin myöhäistuotannon marginaalin. Pääosan ajastaan Tolstoi omistaa kristillisten ja ei-kristillisten traktaattien kirjoittamisilla, joissa hän kehittelee rationaalista, kaikesta mystiikasta riisuttua versiotaan kristinuskosta, missä on jäljellä enää evankeliumeiden moraalinen sanoma, yhdistetty jonkinlaiseen buddhismiin, jota ei sovi turruttaa sivilisaation mukanaan tuomilla sofismeilla, kuten taide, tiede, perinteet, lakipykälät, teologiset dogmit. Aikaisemmin pitkin tuotantoa levällään olevat ajatukset on nyt kerätty yhteen ja esitetty systemaattisen doktriinina. Sama suuremmoinen välinpitämättömyys yleistä mielipidettä kohtaan ja kaikkia rajoituksia on kuitenkin niissä edelleen läsnä ja sama lihaksikkaan proosan tunnistaa jo kaukaa. Eri kansanryhmille ja eri tarkoituksiin kirjoitettujen tekstien taso on kuitenkin vaihteleva. Väitti Tchaikovski miten paljon tahansa, että Tolstoi on ainoa kirjailija, joka salakuljettaa taidetta didaktiikan varjossa. Ei käy kuitenkaan kiistäminen, että nämä kirjoitukset osuivat johonkin ajan hermoon, ja juuri ne saattavat Tolstoin maailman maineeseen. Vielä vuonna 1880 Turgenev saattoi mutista, ettei kukaan lue Ranskassa Tolstoita. 10 vuoden päästä tilanne oli täysin toinen. De Vogueen Le Roman Russe tekee venäläistä kirjallisuutta tunnetuksi lännessä, samalla kun tolstoilaisuuden taustapiru Vladimir Chertkov osoittaa kyntänsä nerokkaana kirjallisena agenttina. Tolstoista kehkeytyy kansainvälinen auktoriteetti, uudenaan Voltaire tai Goethe. Symbolistikirjailija Andrei Bieli vertasi häntä oireellisesti Nietzscheen, sikäli etteivät aikalaiset aina tienneet, mihin hänet pitäisi lokeroida. Tämä oli tilanne eritoten ulkomailla, minä hänen maineensa kiiri vasta hänen vaihdettuaan valkoiseen talonpoikaiskauhtanaan. Näin fennomaani Agaton Meurman saattoi todeta sanakirjassaan 80-luvun lopulta Turgenevin olevan Venäjän mainion romaanikirjoittaja, siinä missä Tolstoi hänen mielestään taipui suuresti sosialistisiin houreisiin. Mainion kuvan Tolstoin vastaanotosta saa myös Joel Lehtosen novellista Tuomari Tommola, missä urheiluhullu nimikkosankari vaikeroi. En minä tuosta Tolstoista, sen romaanit ovat sellaisia, kaikki on niissä niin kuin on, ja filosofeeraa vääryyksistä, koska kaikki on vääryyttä. Ei, terve miehen pitää olla, ja minä annan Tolstoille huin. Lienee turvallista sanoa, ettei Tolstoi olisi saavuttanut maailman mainettaan ilman julistuksiaan, mutta harva lukisi tänä päivänä Tolstoita ilman hänen kaunokirjaisia teoksiaan. Julistusten kun ei ole tarkoituskaan kestää, ajatusten on. Yksin puheluna alkanut kirjailijan ura huipentui maailmanlaajuiseen yleisöön, eikä Tolstoi suinkaan jättänyt käyttämättä vaikuttamismahdollisuuksia, vaikka veri joskus vetikin kaunokirjaisuuden, musiikin tai muiden kyseenalaisten nautintojen pariin. Tolstoin viimeisiä vuosia, jos ei vuosikymmeniä, varjostaa repeytyminen Tolstoin oppeja levittävän Chertkovin ja perheen asioista huolehtivan Sofia Andreevanan välillä. Omaa valtaessaan suosiotaan hän sietää alati vähemmän, ajatukset kuolemasta ovat jo pitkään olleet keskiössä, ja vaikka ympärillä tapahtuva epäoikeudenmukaisuus saa hänet pysymään dialogissa lukijoiden kanssa, on vaikea välttyä vaikutelmalta, että Tolstoi olisi loppua kohden mielellään vaan haistattunut huin koko maailmalle. Gorki pani tämän elävästi merkille tunnetussa katkelmassaan. Lev Nikolajitšissa on paljon sellaista, mikä herätti minussa paikoin lähes vihaa ja oli henkisesti erittäin raskasta. Hänen suunnattomiin mittoihinsa kasvanut persoona on hirviömäinen lähes kuvattava ilmestys. Hänessä on jotain Svetogorin kaltaista, jota mä en jaksa kannatella. Kyllä, hän on suuri. Olen syvästi vakuuttunut, että sen ohella, mistä hän puhuu, on paljon sellaista, mistä hän pysyy vaiti. Ei kerro edes päiväkirjoissaan, eikä koskaan tule sanoneeksi kenellekään. Tämä jokin lipsahti vain välillä ja vihjauksin hänen kanssaan keskustellessa. Vihjauksin se tulee läpi parissa päiväkirjan vihossa, jotka hän antoi minulle ja L.A. Sulerzitskille luettavaksi. Minusta se näyttäytyi jonkinlaisena kaikkien väittämien kieltämiseksi, mitä syvimpänä ja vihaisimpana nihilisminä, joka kasvoi loputtoman tuskan ja yksinäisyyden maaperäisellä, jota ei mikään ole voinut hälventää, jollaista ei varmaan ole yksikään toinen ihminen kokenut sellaisella kouriin tuntuvalla kirkkaudella. Hän vaikutti minusta usein täydellisen sielunsa pohjamutia myöten välinpitämättömältä ihmisiä kohtaan. Hän on niin paljon heitä suurempi, voimakkaampi, että he ovat kaikki hänestä kuin mäkäräisiä, ja heidän turhamaisuutensa tuntuu naurettavalta ja säälittävältä. Hän on kulkeutunut liian kauas aavikolle ja siellä valtavin sielunvoimien ponnistuksin katsoo kohti kaikkein perimmäistä kuolemaa. Tolstoin elämä kuulostaa Gorkin tulkinnassa jonkinlaiselta yli-ihmisen tragedialta, mutta ei juuri poikkea Apollon Grigorjevin jo vuonna 1862 esittämästä näkemyksestä Tolstoista taiteilijana, joka etsii ideaa pelastakseen itsensä nihilismiltä, tai Berliinin tunnetusta ajatusleikistä Tolstoista kettuna, joka piti itseään siilinä.
Niin tai näin, on vaikea kiistää, etteikö Tolstoi olisi kantanut vapauden vaatimustaan loppuun saakka ja äärimmilleen. Tänä päivänä on vaikea kuvitella sellaista älyllistä ja henkistä riippumattomuutta, jollaisen tämä venäläisen kirjallisuuden enfant terrible salli itselleen. Tolstoin kanssa ei tarvitse olla kaikessa samaa mieltä, oppiakseen häneltä hengittämään vapaammin, näkemään selkeämmin ja käyttämään omia aivojaan myös hänen itsensä suhteen. Kuten kriitikko ja kirjallisuuden tutkija D.S. Mirski on aikoinaan osuvasti tiivistänyt, Tolstoin ajankohtaisuudella, hänen vaikutusvaltaisuudellaan on omat nousu- ja laskusuhdanteensa. Voimme, kuten asialla on tällä hetkellä, olla löytämättä sodassa ja rauhassa mitään, mikä tekisi mieli jäljitellä, mutta Tolstoin tähtiä ei voi mikään toinenkaan taivaan kappale peittää. Ihmismittapuulla puhuen ei voi mitenkään kiistää, etteikö hän olisi kaikkein suurin ihminen, ei kaikkein paras, eikä edes välttämättä kaikkein suurin, mutta moraalisessa mielessä laajin, joka on Venäjän maalla astunut useamman sukupolven aikana, ja joka tapauksessa kaikkein suurin ihminen venäläisen kirjallisuuden historiassa. Kiitos. Ja seuraavaksi haluaisin toivottaa lavalle venäläisen kirjallisuuden seuran puheenjohtajan, suomentajan, esseistin, pitkän linjan kirjallisuusmiehen Martti Anhavan. Ole hyvä, Martti. Kiitos, Mika. Mielistelit minua täydellä syyllä, koska jos olisin tiennyt, että et rinnastaa Tolstoin parhaan proosan Esa Saarisen Eurytmiaan, tuskin olisin suostunut esiintymään kanssasi samana iltana. Lokakuun 27. ja 28. päivien välisenä yönä vuonna 1910 Leo Tolstoi poistui salaa kodistaan Jasnaja Valjanan maatilalta elääkseen jäljellä olevan aikansa syrjään vetäytyneenä jossakin tuntemattomassa paikassa. Hän jätti vaimolleen kirjeen, jossa kertoi lähtönsä olevan lopullinen ja toivoi, ettei häntä seurattaisi eikä etsittäisi. Vain muutamaa tuntia myöhemmin tieto hänen lähdöstään kiiri kautta Venäjän lehdistön ja ympäri maailmaa. Tuolloin 82-vuotias Tolstoi oli paitsi aikansa kuuluisimpia kirjailijoita, myös suorastaan profeetan aseman saavuttanut mielipidevaikuttaja. Niin ikään hän oli poliisin tarkkailun alainen, koska hänen luonaan vieraili epäilyttävääkin väkeä ja monet hänen myöhäisten vuosiensa pamfletit ja elämänkatsomukselliset teokset olivat julkaisukiellossa Venäjällä. Ortodoksinen kirkko oli erottanut Tolstoin yhteydestään hänen kristinuskoa koskevien radikaalien käsitystensä vuoksi. Viivähdettyään Optina Pustinin luostarissa sekä nunnaksi vetäytyneen sisarensa Marian luona Tolstoi matkusti kohti etelää Novocherkaskin suuntaan. Marraskuun 3. päivänä hän joutui nousemaan junasta Astapovon asemalla, kun hänen vilustumisensa oli pahentunut keuhkokuumeeksi. Asemapäällikkö Azolin tarjosi kotinsa sairaan vanhuksen majoituspaikaksi. Muutamiksi päiviksi tuosta pienestä, ei juuri seisaketta kummemmasta rautatieasemasta, tuli kansainvälisen huomion kohde, jonne tulvi lehtimiehiä, poliisiviranomaisia, kirkon edustajia ja tietenkin sukulaisia ja opetuslapsia. Kirjailijan vaimo Sofia Tolstoja saapui Astapovoon ensimmäisten joukossa, mutta häntä ei päästetty miehensä luo ennen kuin tämä oli vajonnut koomaan, koska katsottiin, että tapaaminen olisi järkyttynyt viimeisillään olevaa sairasta liikaa. Marraskuun 7. päivän aamuna kello 6.05 Leo Tolstoi kuoli. Jäähyväiskirjeessään hän oli ilmoittanut, että ei voinut enää jatkaa etuoikeutettua ja herraskaista elämäänsä, kun niin monet riutuivat köyhyydessään. Yhtä tärkeä tai vielä tärkeämpi syy oli hänen perheessään pitkään vallinnut äärimmäisen tulehtunut ilmapiiri. Tolstoin viimeisenä parinakymmenenä elinvuotena
hänen ja hänen vaimonsa välisiä erimielisyyksiä kärjisti ennen kaikkea Tolstoin yhä ilmeisemmäksi käyvä mukautuminen kiivaimman ja kaikin puolin vaikutusvaltaisimman opetuslapsensa Vladimir Tšertkovin johdateltavaksi. Isänsä myötäili osa lapsista, ennen kaikkea nuori tytär Aleksandra. Tätä Sofia Tolstajan oli yhä vaikeampi sietää. Miehensä viimeisinä elinkuukausina hän näyttää ajautuneen melkeinpä keskeytymättömän hysterian tilaan. Tolstoin lähteminen sukutilaltaan, jossa hän oli syntynyt ja joka oli läpi vuosikymmenten ollut hänen elämänsä kiintopiste ja myös kirjoittamisensa innoittaja, ei siis tullut hänen lähipiirilleen aivan sellaisena yllätyksenä kuin Venäjän ja muun maailman lukevalle yleisölle. Silti ratkaisun jyrkkyys ja sanoisinko alkukantaisuus lienee ällistyttänyt kaikkia. Että vanha mies livistää tuolla lailla yön selkään ja luulee voivansa tehdä katoamistempun, kreivi ja maailmankuulu kirjailija. Mitä se sellainen on? He eivät muistaneet tai tulleet ajatelleeksi, että pakeneminen oli Tolstoilla verissä. Ristiriitaisuuksia tai epäjohdonmukaisuuksia voi löytää kenen hyvänsä persoonallisuudesta, jos hakemaan rupeaa, eikä niitä yleensä tarvitse pysähtyä erikseen kummastelemaan. Mutta kun joku on ottanut asiakseen ryhtyä elämisen opettajaksi, moralistiksi ja yhteisen uskon reformaattoriksi, sanalla sanoen toisten puolesta ajattelijaksi, hänen oman ajattelunsa, asenteidensa ja elämänsä ratkaisujen pikkuerikoisuudetkin korostuvat. Omatekoisen kristillisen oppinsa Tolstoi halusi perustaa ymmärryksen ja ymmärrettävyyden varaan ja karsi siitä yliluonnolliset elementit, kuten neitseellisen syntymän, ehtoollisen mysteerin ja ylösnousemuksen. Kaikki kunnia talonpoikaisjärjelle. Mutta mitä pitää ajatella siitä, että tämä järkiuskon saarnaaja uskoi uniinsa ja erilaisiin enteisiin elämänsä loppuun saakka? Kaukasian sotaretkellä ja Sevastopolissa Tolstoita pidettiin niskuroivana ja muutenkin pelottomana upseerina. Uskonnollisten käsitystensä, pasifistisen vakaumuksensa julistajana ja muissakin julkisissa kannanotoissaan hän osoitti huomattavaa siviilirohkeutta. Mutta kun hän yksityisessä elämässään joutui kiusallisiin tai neuvottomuutta aiheuttaviin tilanteisiin, hankalien ratkaisujen eteen, tunteiden ristipaineeseen, hän pakeni aina kun saattoi sen tehdä. Hän aloitti opintonsa Kasanin yliopistossa vuonna 1844, viihtyi huonosti ja opiskeli laiskasti. 3 vuotta myöhemmin hän keskeytti kaiken ja lähti äkkinäisesti pakoon muistuttavalla tavalla Jasnaja-Poljanaan omistautuakseen tilanhoidolle. 1,5 vuotta myöhemmin hän pakeni maalaiselämän yksityisyyttä Moskovaan rilluttelemaan. Vain 1 kuukautta sen jälkeen, helmikuussa 1849, hän pakeni Moskovassa aiheuttamiaan sotkuja Pietariin, jossa hän vaihteeksi taas vähän opiskelikin kortinpeluun ja naisten naurattamisen ohessa. Huhtikuussa 1851 hän päätti tehdä lopun ajelehtivasta velkoja synnyttävästä elämäntavastaan ja pakeni Kaukasiaan värväytyäkseen armeijaan. Sotilaselämään kuului toki samantapaisia hurjasteluja, uhkapelejä ja irstailuja kuin pääkaupunkien elämänmenoon, ehkä enemmänkin. Mutta joukkokuriin sopeutuminen ja sotaretkien vaaroihin altistuminen merkitsi kuitenkin irtiottoa entisestä. Poikkeusolosuhteet ja Kaukasuksen mahdikas luonto innoittivat kunnianhimoista nuorta miestä keskittymään vakavammin kirjallisiin harrastuksiinsa. Täydellä syyllä voi sanoa, että Kaukasia synnytti Tolstoin kirjailijana. Siellä hän kirjoitti lapsuustrilogiansa 2 ensimmäistä osaa. Sieltä sai aiheet varhaisiin sotilaselämän kuvauksiinsa, pienoisromaanin Kasakat sekä myöhäisvuosiinsa mestariteokseen Hadžimurattiin. Melko pian siviiliin paluunsa jälkeen, vuonna 1856, hän ryhtyi kosiskelemaan Valeria Arsenjevaa, mutta kauhistui sitoutumisen ajatusta kuitenkin sen verran, että pakeni kesken kaiken ulkomaille. 1 vuotta myöhemmin perheen perustamisen ajatus vahvistui uransa lupaavalle alulle saaneen kirjailijan mielessä siinä määrin, että hän ryhtyi katselemaan itselleen siippaa hovilääkäri Bersin tyttäristä. Hän mieltyi kaikkiin 3 sisareen osaamatta oikein päättää, ketä yrittäisi tositarkoituksella. Bersit olisivat tietenkin suoneet hänen kosivan vanhinta, Jelisavetaa, ja kun asioita ryhdyttiin lempeän määritietoisesti vuovaamaan sille kannalle, empivä sulhaskandidaatti pakeni samaraan juomaan kumissia. Tämä tapahtui toukokuussa 1862.
Loppukesästä Tolstoi ryhtyi jälleen tapailemaan Bersiä ja pyrki suojautumaan Jelisavetalta etsimällä nuorempia sisarten seuraa. Syyskuussa hän kosi äkkinäisesti keskimmäistä sisarta Sofiaa ja vaati, että häät pidettäisiin heti. Eniten hän taisi loppujen lopuksi ihastua nuorimmaiseen, tuolloin 16-vuotiaaseen Tatjanaan, jota yleisesti pidetään sodan ja rauhan Natasha Rostovan esikuvana. Perheen perustamisen jälkeen kirjailijan elämä vakiintui ja pakenemiset vähenivät. Mutta jopa avioliiton hyvinä aikoina Tolstoi matkusti miltei vuosittain Samaraan, josta hankki laajat tilukset hevostenpitoa varten. Siellä hän vietti aikaa kuukauden tai parikin, nauttien koskemattomien aroseutujen väljyydestä, paimentolaiselämää viettävien bashkirien ja molokaanien seurasta. Molokaanit, maidon juonnissa pitäytyvät ortodoksisen kirkon ylivaltaa tunnustamattomat lahkolaiset, valmistivat kumissia, jolla Tolstoi hoiti terveyttään, mutta yhtä lailla nuo matkat voidaan nähdä pakoretkinä perheen ja arkielämän rutiineista. Lopullista lähtöä kotoaan pakenemista kirjailija ehti hautoa mielessään 4. vuosisadan kirjoitella aikomuksia päiväkirjaansa tai lausua julkiriitojen päätteeksi jo 1880-luvun alkupuolelta alkaen. Ainakin 3 otteeseen hän suunnitteli myös kirjallisuudesta lähtemistä, kaunokirjallisen työn lopettamista omistautuakseen koulujen pitämiselle tai hevosten tai mehiläisten hoidolle milloin millekin. Myös tuollaisia suunnitelmia voi pitää pakenemisen ajatuksen muunnelmin. Pakenemisiin turvautuvat myös hänen tarinoidensa ihmiset. Kasakat, pienoisomainen päähenkilö Alenin, pakenee omaa elämäntilannettaan Kaukasiaan. Sodassa ja rauhassa Andrei Balkonski pakenee sotaan, kun korkea-aatelinen elämäntapa siviilissä ei häntä miellytä. Hänen kanssaan kihlautunut Natasha Rostova puolestaan karkaa Anatol Kurakinin kanssa. Anna Kareninen nimihenkilö lähtee miehensä luota ja pakenee Vronskin kanssa Italiaan. Annan kuoltua Vronski puolestaan pakenee Serbian sotaan ja niin edelleen. Mutkattomimmillaan pakeneminen on pelon valtaan antautumista, vaaran tai vastuun alta karkaamista. Kun pakenemisen erilaiset muunnelmat ja ulottuvuudet näyttäytyvät sekä Tolstoin elämässä että tuotannossa, niinkin itsepintaisesti tuntuu mainitsemisen arvoiselta, että aivan tuollaista perusluontoista pakojuoksemista, esimerkiksi rintamakarkuluutta, hän ei laajemmin käsittele varhaisissa sotilaselämän kuvauksissaan, ei Sevastopolin kertomuksissa, eikä edes sodassa ja rauhassa. Voi tietenkin olla, että sellaiset kuvailut sensuuri olisi pyyhkinyt pois, etenkin kun Krimin sota ei päättynyt Venäjän kannalta kovin kunniakkaasti. Pakenemiset, joita Tolstoi käyttää tarinan juonen tai henkilökuvan kehittelyyn, eivät niinkään edusta hetkellisten ja välittömien fyysisten vaarojen väistämistä kuin yrityksiä selvitä solmuisesta elämäntilanteesta. Pakeneminen merkitsee olemassa olevien siteiden äkillistä katkomista. Joskus siihen saattaa liittyä uhmakasta näyttämisen halua, mutta Tolstoi näki siinä myös syvälle käyvän muutoksen, parhaimmillaan uuden alun mahdollisuuden. Uusiin olosuhteisiin hakeutuminen tai joutuminen antaa pakenijalle vähintäänkin edellytykset nähdä elämänsä erilaisessa valossa, arvioida itseään ja arvojaan toisin kuin aikaisemmin. Tilanomistajan aamu on Tolstoin varhainen laajahko kertomus, jonka alkaessa Dmitri Nekhludov, muuan kirjailijan alter egoista, luopuu yliopisto-opinnoistaan ja lähtee hoitamaan maatilaansa, kuten Tolstoi itsekin oli tehnyt. Nekhludovin halua parantaa maaorjien asemaa elähdyttää sen verran vahva kutsumustietoisuus, että itse maalle lähtö ei vielä tunnu pakenemiselta. Kertomuksen lopulla hän havahtuu kuitenkin tiedostamaan omien aatteidensa epäkäytännöllisyyden ja tapoihinsa ja epäluuloihinsa pinttyneiden talopoikien vastahangan. Kun Nekhludov pettymyksen uuvuttomana vaipuu uneen, hänen samastumisessaan kuorma-ajurin liikkuvaista elämää rakastavaan Iljuushaan ja siirtymisessään sitten haaveellisesti liitelemään Euroopan metropolien kattojen ylle, voi jo nähdä pakenemisteeman vienon aeroen. Pitkään valmistelemansa pienoisomainen Kasakat Tolstoi julkaisi vuonna 1863, kun jo aloitteli sodan ja rauhan kirjoittamista. Ja sitä on pidetty hänen ensimmäisenä mestariteoksena. Kirjailija halusi kuvata Kaukasuksen kasakkaväestön elämänmenoa, heidän tapojaan, uskomuksiaan, kunniakäsityksiään, sotimistaan muita vuoristokansoja vastaan. Luontevimman juonen tällaisia kuvauksia sitomaan hän arveli saamansa aikaan tuomalla kasakoiden keskuuteen heistä innostuneen nuoren venäläisen aatelismiehen,
Dmitri Alininin, joka haluaa jättää menneisyyden taakseen ja ryhtyä elämään kasakoiden elämään. Teoksen alkujaksossa kuvattua Alininin lähtöä Moskovasta ja määränpäähän saapumista voisi luonnehtia suorastaan valiomuotoiseksi pakosuoritukseksi Tolstoin ihannoimassa hengessä. Oman aikamme semiootikko puhuisi luultavasti siirtymisriitistä. Toisessa luvussa Alenin lojuu reessä ja puhdistaa mieltään laskutoimituksilla. Kuinka pitkälti on taivalta taitettu, paljonko on matkaa jäljellä, paljonko rahaa hän tarvitsee velkojensa maksuun. Saatuaan tilit mielessään tasan, hän rauhoittuu työntämään kaiken tuon taakseen ja keskittyy kuvittelemaan tulevaisuuttaan Kaukasiassa. Sotapalveluksen haasteita, vaaroja ja mainetekoja. Aivan uudenlaista elämää, jossa vanhat hairahdukset eivät voisi toistua. Kolmannessa luvussa kuvataan, miten Alenin tulee Kaukasiaan ja Kaukasia Aleniniin maisemallisen elämyksen kautta. Miten matkamies ensin näkee ja sitten vähän vähältä aistii vuoret. Lainaus. Nyt se alkoi, tuntui jokin juhlava ääni sanovan hänelle. Sekä tie että kaukana siintävä Terekin uoma, että kasakkakylät, että ihmiset, kaikki tuo tuntui nyt olevan hänelle jo täyttä totta. Hän vilkaisee taivaalle ja muistaa vuoret. Vilkaisee itseään, vilkaisee vain Jushaa ja jälleen vuoret. Tuossa tulee kaksi kasakkaa ratsain ja aseet hölskyvät tasaisesti heidän selässään riippuvissa koteloissa. Hevosten rautiaat ja harmaat koivet vilistävät vaan vuoret. Terekin takana kohoaa vuoristokylän savu, vaan vuoret. Aurinko nousee ja kimaltelee kaislikon lomitse pilkottavasta Terekistä, vaan vuoret. Kasakkakylästä lähtevät rattaat, naisia kävelemässä, kauniita naisia, nuoria, vaan vuoret. Arolla liikuskelee vuoriston miehiä ja minä jatkan matkaa. En pelkää heitä. Minulla on pyssy ja voimaa ja nuoruutta, vaan vuoret. Sitaatti päättyy. Myös toinen Aleninin henkisen kehitysprosessin kannalta keskeinen elämys, elämän tarkoituksen oivaltaminen pienoisomainen 20. luvussa, tapahtuu voimakkaan luontokokemuksen, luonnon kaikkeuteen sulautumisen tunnossa. 10. luvussa Alenin asettuu asumaan kasakkakylään ja siitä eteenpäin tarinan pääaiheen muodostaa hänen yrityksensä kotoutua tai assimiloitua ihailemaansa elämänmuotoon. Vähän vähältä hän kuitenkin ymmärtää, että se on mahdotonta. Hän voi jäljitellä kasakoita mielin määrin, yrittää omaksua heidän tapojaan ja käsityksiään, mutta hän ei voi pohjimmiltaan muuttua kasakaksi. Erilaisten vaiheiden jälkeen Alenin palaa kotikonnulleen, jossakin mielessä kenties muuttuneena ja kasvaneena miehenä. Pakenemisen ja kaukasialaisen aiheiston kannalta kasakoiden ohella on syytä mainita myös Kaukasian vanki. Alun perin lapsille tarkoitettu osittain oma elämäkerrallinen tarina siitä, miten Kaukasiassa pitkään palvelut upseeri Zhilin saa äidiltään kirjeen, että pitäisi tulla kotona käymään, kun hänellä olisi pojalle morsiankin katsottuna. Zhilin lähtee asemapaikastaan palatakseen Venäjälle, mutta joutuu toverinsa kanssa tataarien vangiksi. Heistä vaaditaan lunnaita, joten he joutuvat viipymään tataarien joukossa kuukausikaupalla, oikeastaan aika mukavissa oloissa. Ensimmäinen pakoyritys epäonnistuu, mutta toinen onnistuu ja Zhilin pääsee takaisin asemapaikkaansa. Vahingosta viisastuneena hän ei enää yritäkään palata kotiinsa, vaan jää jatkamaan palvelustaan Kaukasiassa. Tämä tarina siis päättyi kaksinkertaisesti onnistuneeseen pakoon. Zhilin pääsi omiensa luo ja vältti avioliiton, jota äiti oli häntä varten kaavaillut. Siitäkö oli johtunut, että Kaukasian vanki oli toinen niistä kahdesta Tolstoin teoksesta, jotka saivat hänen silmissään armon, kun hän vuonna 1898 julkaisemassaan Mitään taidepamfletissa tuomitsi koko muun tuotantonsa roskaksi. Kuten jo mainitsin, sodan ja rauhan keskeisistä hahmoista pakenevat ainakin ruhtinas Andrei ja Natasha Rostova, kumpikin omista ja tilannekohtaisista syistään. Itseään etsivän Pierre Bezuhovin koheltelevissa vaiheissa voi nähdä useampiakin pakoliikkeitä. Hän on epoksen henkilöistä se, joka täydellisimmin joutuu tai pääsee kokemaan sen uudistissyntymisen tilan, jota monet Tolstoin kuvaamat pakenijat tavoittelevat. Tämä ei kuitenkaan tapahdu minkään pakenemisen seurauksena, vaan Pierren jouduttua ranskalaisten armoille teoksen loppupuolella, 4. osan toisessa jaksossa. Sitaatti.
runnellussa ja poltetussa Moskovassa Pierre oli joutunut ihmisen sietokyvyn miltei ylittävän puutteen rajoille, mutta kiitos vankkarakenteisuutensa ja hyvän terveytensä, josta hän oli tullut tietoiseksi vasta nyt, ja etenkin kiitos sen, että nuo koettelumukset olivat lähestyneet niin huomaamattomasti, että oli mahdoton sanoa, mistä ne alkoivat. Hän ei sietänyt tilannetta ainoastaan kevyesti, vaan suorastaan iloisin mielin. Ja nimenomaan tuohon samaan aikaan hän saavutti sen levollisuuden ja itseensä tyytymisen, jota kohden hän oli aikaisemmin uutterasti pyrkinyt. Pitkään hän oli elämässään etsinyt eri tahoilta tuota tyyntymystä ja sopusointua oman itsensä kanssa, sitä, joka oli tehnyt häneen sellaisen vaikutuksen Borodinossa taistelleissa sotilaissa. Hän oli etsinyt sitä filantropiasta, vapaamuurariudesta, maallisessa elämässä hulmuamisesta, viinistä, sankarillisen uhrautumisen maineteoista, romanttisesta rakkaudesta Natashaa kohtaan. Hän oli etsinyt sitä ajatuksen tietä, ja kaikki nuo etsiskelyt ja yritykset olivat johtaneet pettymykseen. Ja tuon tyyntymyksen ja sopusoinnun hän oli itse sitä ajattelematta saavuttanut vain kuoleman kauhun ja menetysten kautta, sen kautta, mitä oli Karatajevista ymmärtänyt. Sitaatti loppuu. Platon Karatajev oli, kuten muistamme, tuo luonnottoman sävyisen ja viisas kansanmies, johon Pierre vankeudessaan tutustuu ja jonka hän mielessään korottaa eräänlaiseksi guruksi. Kun perääntymään lähteneet ranskalaiset sotilaat myöhemmin ampuvat matkanteon vaivoihin väsyneen Karatajevin, Pierren mielessä vellovat tunnot kristalloituvat hieman toisenlaiseksi ja ehkä vielä vahvemmaksi kaikkeuselämykseksi kuin minkä kasakoiden alienen koki. Sitaatti. Elämä on kaikki. Elämä on Jumala. Kaikki lomittuu ja liikkuu ja tuo liike on Jumala. Ja niin kauan kuin on elämää, on jumaluuden tiedostamisen nautintoa. Rakastaa elämää, rakastaa Jumalaa. Kaikkein vaikeinta ja autuaalisinta on tämän elämän rakastaminen kärsimystensä syyttömästi kärsimisen keskellä. Sitaatti loppuu. Tällaiseen sielun ja mielen syövereitä perin pohjin mullistavaan ja lopulta kirkastavaan tilaan ihminen siis saattaa päätyä myös vastentahtoaan, joutuessaan jonkin hänestä riippumattoman voiman viemäksi. Sellaiseksi voimaksi voi osoittautua myös vakava, jopa kuolemaan johtava sairaus, kuten tämän luentosarjan puitteissa jo parikin otteeseen tarkastellussa Ivan Iljitšin kuolemassa. Kuolema on äärimmäinen raja. Äärimmäinen pakenemisen keino on itsemurha. Itsemurhan kautta lähtee Anna Karenina, kuten tunnettua, ja niin tekee myös Polikuska-novellin nimihenkilö hukattuaan vahingossa isäntänsä rahat. Samaan ratkaisuun ajautuu Saatana-novellin päähenkilö, tilanomistaja Jevgeni Irtenjev, muuan Tolstoin alter egoista, joka on solminut rakkausavioliiton kunniallisen aatelisneidon kanssa, mutta tuntee edelleen syntistä vetovoimaa entistä jalkavaimoaan Stepanidaa kohtaan. Itsemurhan ajatusta hautuu myös Konstantin Levin jossakin Anna Kareninan käänteessä. Lavastettuun itsemurhaan turvautuu puolestaan Fedja Pratasov näytelmässä Elävä ruumis, jonka Tolstoi kirjoitti vuosisadan vaihteen tienoilla, mutta jonka esitykset kielsi elinaikanaan. Fedja on kyllästynyt avioliittonsa liian kunnollisen Liisan kanssa ja viettää kemuilevaa remuilevaa elämää viinan, laulun ja naisten merkeissä. Vaimolleen hän haluaa antaa vapauden mennä naimisiin yhtä ikävystyttävän ja kunnollisen nuoruuden mielitietyn kanssa, joka sattuu olemaan nimeltään Karenin, huvittavaa kyllä. Fedja ei kuitenkaan jaksa eikä halua alistua avioeroprosessin kiemuroihin, joiden katsoo nöyryyttävän kaikkia osapuolia. Hän suunnittelee jopa itsensä ampumista, mutta sisu pettää. Rakastajattarensa Maashan neuvosta hän lavastaa hukkumiskuoleman, minkä jälkeen leskeksi jäänyt Liisa ja Karenin tosiaankin saavat toisensa. Tietenkään juttu ei pääty siihen eikä ollenkaan hyvin. Sodassa ja rauhassa Tolstoi eläytyi kuolemaa tekevän ruhtinas Andrein tuntoihin peräti kahteen otteeseen. Ensin Andrein maatessa haavoittuneena Pratsenin kukkulalla taivaan katseluun uppoutuen ensimmäisen kirjan kolmannen osan lopulla, ja sitten toistamiseen hänen todella kuollessaan Borodinon taistelussa saamiensa haavojen jälkiseurauksiin romaanin neljännen kirjan ensimmäisen osan lopussa. Koska kirjailija kohdisti myöhäistuotannossaan huomionsa lähinnä moraalikysymysten punnintaan, hän jätti elävän ruumiin viimeisissä näytöksissä käyttämättä kiinnostavan eläytymismahdollisuuden. Fedja Pratasovin suulla hän olisi voinut kertoa, millä tavoin
Millaisessa valossa näkee entisen elämänsä sellainen ihminen, joka on lavastanut oman kuolemansa ja siis katkaissut suhteensa entisyyteen mahdollisimman lopullisella ja väkivaltaisella tavalla? Ylösnousemuksen kolmannen varsinaisen romaaninsa Tolstoi kirjoitti 1890-luvun mittaan, jolloin ei siis enää pitänyt itseään kaunokirjailijana, vaan moralistina. Se myös näkyy. Teoksessa kuvataan venäläisen oikeusjärjestelmän ja byrokratian jähmeyttä ja mielivaltaisuutta, vankien tylyä kohtelua ja ylipäätään yhteiskunnallista epäoikeudenmukaisuutta laveasti ja tavallaan toki vaikuttavasti, kun taas poleemisille päämäärille alistetut henkilöhahmot jäävät ulkokohtaisiksi, jopa marionettimaisiksi. Yksilötarinana Ylösnousemus on kertomus synnistä ja sovituksesta. No, romaanin naispuolinen päähenkilö, ilotytöksi vajonnut Katerina Maslova, todetaan heiveröisin perustein osalliseksi ryöstömurhaan ja tuomitetaan karkotettavaksi Siperiaan. Lautamiehistöön kuuluva ruhtinas Nehliudov tunnistaa Maslovan naiseksi, jolle hän on aikoinaan tehnyt aviottoman lapsen ja sitten pannut alulle Maslovan onnettomuuksien ketju. Kun syyllisyyden tuntonsa havahtuva Nehliudov ei ponnistuksistaan huolimatta saa tuomiota kumotuksi, hän seuraa Maslovaa Siperiaan mennäkseen tämän kanssa naimisiin. Vaikka Nehliudovin ratkaisun pääasiallinen motiivi on tekonsa ja syyllisyytensä sovittaminen, myös siihen punoutuu pakenemisen aihe. Lähtiessään Siperian vaivoihin Nehliudov välttää hänelle tarjotun avioliiton ja pääsee irti sietämättömäksi käyneestä lautamiehen toimesta. Lähtöpäätöstä pohjustavassa romaanin 28. luvussa Nehliudov muistaa aikuisen elämänsä vaiheita jonkinlaisena pakenemisten sarjana. Kesällä 1879 Jasnaja Paljanassa Tolstoi kuuli eräältä vanhojen tarinoiden kertojalta jutun, jonka merkitsi muistiin saman tien, mutta ryhtyi muokkaamaan sitä kertomukseksi vasta 400 vuosisadan mentyä. Karnei Vasiljevin nimen saaneen kertomuksen nimihenkilö on 54-vuotias karjakauppias, joka kauppamatkalta palatessaan saa kuulla vihjailevia puheita siitä, että hänen nuori vaimonsa on ottanut heille kotiin uuden työmiehen, itse asiassa rakastajan. Kotiin päästyään Karnei yrittää hetken uskoa vihjaukset pötypuheiksi, mutta ei voi olla näkemättä ja aistimatta asioiden laitaa. Nukkumaan mentäessä hän kovistelee vaimoaan, joka kieltää ensin, mutta myöntää sitten ja ilmoittaa saman tien, että 2-vuotias Agasha-tyttökin on rakastajan tekemä. Karnei riuhtaisee lasta kädestä ja viskaa nurkkaan, pieksää sitten vaimonsa. Aamulla hän ottaa matkalaukkunsa ja lähtee lopullisesti. Vaimo toipuu kolhuistaan puolessa vuodessa, tytön käsi vaurioitui pysyvästi. Karnei yrittää laajentaa toimintansa metsäkauppoihin, mutta alkaa parin vastoinkäymisen jälkeen juoda, menettää rahansa ja väliaikaiset työpaikkansa vajotakseen lopulta vaeltavaksi kerjäläiseksi. Hän vaeltaa Kiovaan ja Kaukasiaan, päämääränään uusi atos. Matkalla hän sairastuu ja kääntyy kohti kotia, toivoen, että kelvoton vaimo olisi kuollut, mutta poika olisi vielä elossa ja auttaisi. Karnei on ollut poissa 17 vuotta. Kotikonnuilla hän tapaa ensimmäiseksi Agashan, runtelemansa tytön, joka on nyt nuori vaimo. Agasha tarjoaa tuntemattomalle kulkumiehelle yösiän, osoittaa pyyteetöntä vieraanvaraisuutta ja kertoilee miehensä kanssa kylän asioita. Karnei kuuntelee ja katselee. Hänen katkeruutensa ja uhmansa lientyy ja sulaa itkuksi. Tarinan viimeinen kolmannes kuvioi kristillisen anteeksiannon sanomaa. Myös Karnei Vasiljevissa lähtö, pakeneminen ja eräänlainen uuteen elämään siirtyminen ovat juonen runkoaiheita. Tässä tarinassa uutta elämää ja henkilöisyyttä ei valita, vaan niihin ajaudutaan. Eikä valaistumista, uutta ja totuudellisempaa elämän ilmiöiden näkemistä tuo uusi elämä, vaan vasta kotiinpaluu. Vuoden 1890 vaiheilla, samoihin aikoihin kun kirjoitti Kreutzer-sonaattia, Tolstoi pani alulle kaksikin tarinaa, joiden kehittelyssä pakenemisen aihe näyttäytyy keskeisenä. Isä Sergius oli noista kahdesta se, joka valmistui. Kertomuksen päähenkilö Stepan Kasatski jää varhain isättömäksi, saa sotilaskasvatuksen ja varttuu komeaksi nuorukaiseksi. Hän osoittaa erinomaisia taipumuksia alalle ja pääsee loistavan uran alkuun. Kasatski haluaa palvella keisaria ja isänmaata ja rakastaa Nikolai ensimmäistä vielä enemmän kuin naisia.
Hän päättää kuitenkin perustaa perheen ja ryhtyy piirittämään ihastuttavaa Meerineitoa, johon toden teolla rakastuukin. Pari viikkoa ennen häitä käy ilmi, että Meeri on ollut keisari Nikolain rakastajattarena. Kasat katkaisee suhteen siltä seisomalta, luopuu kaikesta muustakin ja menee luostariin. Myös luostarissa Kasatski jatkaa mallioppilaan elämäänsä, suhtautuu kilvoitteluun kilpailuna, pyrkii suoriutumaan kuuliaisuustehtävistä niin hyvin kuin suinkin ja pitää itseään muita parempana. Muisto morsiamesta ei kokonaan hälvene, kun taas uuden kutsumuksen ydin, mistä elän, tuntuu aika ajoin hämärtyvän. 7 vuoden luostaripalveluksen jälkeen Kasatskia, luostari nimeltään isä Sergiusta, jo ikävystyttää. Kaikki mahdollinen on jo opittu ja saavutettu. Hänet siirretään kaupunkiluostariin, josta hän ei pidä. Hän kokee kaupunkielämän ja etenkin naisten läheisyyden kiusauksena. Kapinamielen ilmauksistaan isä Sergei saa nuhteita. Sergius saa nuhteita ja siirron erakoksi Tampinon luostarin yhteydessä olevaan luolakeljaan. Kun Sergius on elänyt 6 vuotta erakkona, häntä lähestyy kiusaaja. Rikas, eronnut nainen, joka haluaa huvikseen vietellä erakkomuunkin. Hän ilmaantuu Sergiuksen majalle yöllä, selittää eksyneensä ja pyytää turvapaikkaa. Sergius kamppailee yltyvää kiusausta vastaan, lyö lopulta kirveellä sormensa poikki, kehottaa naista lähtemään ja rukoilemaan Jumalan anteeksiantoa. Nainen katuu ja rupeaa nunnaksi. Vielä 7 vuotta Sergius jatkaa erakon elämäänsä. Häneltä halutaan neuvoja ja ihmeparannuksia. Parantajan rooliin hän suostuu empien, kyselee tekeekö sitä Jumalan vai ihmisten vuoksi, suunnittelee pakoa ja piiloutumista. Vähitellen hän ymmärtää tekemänsä laupeuden töitään suorittamisen ja onnistumisen ilosta, ihmisten kiitollisuudesta nauttien, mutta rakastamatta itse ketään. Ja kun ei ole rakkautta, ei ole aitoa nöyrtymystä eikä puhtautta. Hänen lankeemuksensa aiheuttaa parannusta etsivä kauppiaan tytär, neurasteenikko. Tapahtuman jälkeen Sergius jättää taakseen kaiken ja pakenee. Hän muistaa lapsuusvuosinaan tuntemansa Pashenka-tytön, tyhmän sekaisen epäonnistujan, jota elämä on kohdeltu kaltoin. Sergius etsii Pashenkan käsiinsä, tunnustaa tälle huonoutensa, ryhtyy vaeltajaksi ja päätyy lopulta Siperiaan vauraan talonpojan rengiksi ja lasten opettajaksi. Myös isä Sergiuksen tarinan Tolstoi viimeisteli vuosisadan vaihteen tienoilla, mutta jätti sen julkaisematta. Se ilmestyi vasta Vladimir Tšertkovin toimittavan Leo Tolstoin jälkeen jääneiden kaunokielisten teosten sarjan toisessa osassa vuonna 1911. Saman sarjan kolmannessa osassa julkaistiin se, mitä Tolstoi oli saanut paperille toisesta isä Sergiuksen rinnalla hautomastaan aiheesta. Isä Sergiuksen eräissä epäilyissä ja itsesoimauksissa voi nähdä omakohtaisuutta, kirjailijan itsekritiikkiä, jonka hän on saattanut kaunokirjalliseen asuun. Kaiken sen valossa, mitä tiedämme Tolstoin myöhäisvuosien ongelmista, ennen kaikkea hänen perhetilanteestaan, vaeltajamunkki Fjodor Kuzmitsin jälkeen jääneitä muistiinpanoja, voi luonnehtia lainavaatteisiin, tässä tapauksessa kansanomaisen legendan muotoon puetuksi haaveen tavoitteluksi. Keisari Aleksanteri I kuoli vuoden 1825 marraskuussa eurooppalaisen ajanlaskun mukaan ensimmäisenä joulukuuta. Taganrogissa, yllättäen ja epäselvissä olosuhteissa. Hän oli matkustanut Mustanmeren rannalle lepäämään poikkeuksellisen pieneen seurueen kanssa ja vaatimattomasti majoittuen. Ruumiin balsamointiyritys epäonnistui, ja pääkaupunkiin saapuessaan se oli perimätiedon mukaan jo tunnistamattomassa kunnossa. Paitsi että vain 47-vuotiaan hallitsijan kuoleman yllättävyys käynnisti tapahtumasarjan, joka pari viikkoa myöhemmin huipentui niin sanottuun dekabristikapinaan, se antoi herätteen monenlaisille kulkupuheille ja arveluille. Aleksanterin tiedettiin olleen väsynyt, päättämätön ja taipuvainen uskonnollisiin mietiskelyihin. Hänen muistettiin myös puhuneen syrjää vetäytymisen ajatuksesta. Tämän tapaisista tiedonmuruista ja ounasteluista kehkeytyi legenda, joka osoittautui elinvoimaiseksi ja johon uskovia löytyneen laajalta Venäjän maalta vielä tänäkin päivänä. Sen mukaan Aleksanteri lavasti oman kuolemansa ja antoi panna arkkuun erään kaartilaisen, joka sattui kuolemaan sopivaan aikaan ja olemaan suunnilleen yhtä pitkä kuin hän. Sitten hän lähti salavihkaa Siperiaan, jossa eli Fjodor Kuzmits nimisenä vaeltajamunkkina vielä 27 vuotta.
Tolstoi siis kiinnostui legendasta vuoden 1890 tienoilla ja ryhtyi hahmottelemaan laajahkoa novellia tai pienoisromaania, jossa munkiksi ryhtynyt keisari kertoi tarinan omalla suullaan. Hänen tiedetään työskennelleen aiheen parissa useaan otteeseen, viimeisen kerran 5 vuotta ennen omaa kuolemaansa. Vaeltajamunkki Fjodor Kuzmitšin jälkeen jääneiden muistiinpanojen säilyneet tai painokelpoisiksi katsotut jaksot käsittävät parikymmentä kirjan sivua, ja ne julkaistiin ensimmäisen kerran vuonna 1912 Tolstoin jälkeen jääneiden teosten joukossa. Aleksanteri I oli Venäjän maan yksinvaltias, asemansa perimysoikeuden nojalla saanut. Napoleonin kukistajana ja Viinin kongressin sankarihahmona Aleksanteria pidettiin Euroopan pelastajana, jolta odotettiin suuria uudistustoimia myös omassa valtakunnassaan. Venäjän takapajuisten olojen pitkäjännitteinen kehittäminen, vanhoillisten hallintovirkamiesten ja eripuraisten, osittain uudistushenkisen aateliston ristipaineissa osoittautui Aleksanterille ylivoimaiseksi haasteeksi. Hallintokautensa myöhäisinä vuosina hän etsi lohtua ja tukea Raamatun tutkimisesta ja keskusteluista eri kirkkokuntien edustajien kanssa, jopa mystiikasta. Leo Tolstoi oli aikansa kuuluisin venäläinen, maan toiseksi hallitsijaksi sanottu, opettajan ja moraalisen johtajan aseman saavuttanut kilvoittelija, jonka luo tehtiin pyhiinvaellusmatkoja ulkomailta saakka. Alun perin hän oli saavuttanut arvostuksensa ja kansainvälisen maineensa romaanikirjailijana, suurten eeposten luojana. Saarnaajaksi ja moralistiksi ryhtyminen oli tuonut hänelle ihailijoita ja opetuslapsia maailman kaikilta kulmilta. Näiden joukossa Mahatma Gandhin, Theodore Rooseveltin, Rainer Maria Rilken ja Romain Rolandin kaltaisia vaikuttajia, mutta toisaalta myös erilaisia pyrkyreitä, jotka hakeutuivat kirjailijan läheisyyteen paistatellakseen hänen maineensa loisteessa tai käyttääkseen hänen asemansa hyväkseen tavalla tai toisella. Onnellisena alkanut avioliitto oli vähitellen muuttunut perhehelvetiksi. Tolstoin lapset ja tuttava piiri olivat jakaantuneet 2 puolueeksi, ja hänen oma tahtonsa oli yhä syvemmällä Vladimir Tšertkovin taskussa. Kun osapuolina ovat keisari ja kirjailija, kohtalon yhteyden tai sielun sukulaisuuden kaltaisia sanoja on syytä käyttää tavallista varovaisemmin, mutta on helppo arvella, että Tolstoi on nähnyt heidän rooleissaan samankaltaista ylivertaisuutta. Fjodor Kuzmitšin tarinan julkaistu aineisto jakaantuu 3 jaksoon. Parin sivun johdannossa kerrotaan legendan synnystä ja todetaan, että nyt käsillä olevat muistiinpanot hälventävät kaikki sen aitoperäisyyttä koskevat epäilyt. Sen jälkeen tämä Fjodor Kuzmitš ryhtyy kertomaan minä-muodossa. Alkajaisiksi hän ruotii taakse jäänyttä itsevaltian elämäänsä. Sanamuodot ja äänenpainot ovat kuin kaikuja parinkymmenen vuoden takaa, jolloin romaanikirjailija oli siirtynyt julistajaksi. Sitaatti. Minä tapoin ihmisiä sodassa, haastoin kaksintaisteluun tappaakseni, hävisin korttipelissä, söin suuhuni talonpoikien työn, piinasin heitä, irstaidin, petin. Ei ollut sitä rikosta, jota en olisi tehnyt, ja kaikesta tästä minua kiitettiin, ja ikätoverini pitivät ja pitävät vieläkin minua verrattain siveellisenä ihmisenä. Sitaatti loppuu, Tolstoi luettelee maineikkaan tunnustuksensa sivuilla. Kun hän sitten panee suuren valtakunnan hallitsijan tilittämään luopumuksensa syitä, mittakaava on tietenkin toinen. Sitaatti. Minä, rikollisista suurin, isän murhaaja, satojen tuhansien minun aiheuttamissani sodissa kaatuneiden murhaaja, iljettävä irstailija, pahantekijä, uskoin siihen, mitä minulle itsestäni puhuttiin. Pidin itseäni Euroopan pelastajana, ihmiskunnan hyväntekijänä, poikkeuksellisen täydellisen. Minä halveksin kaikkia ihmisiä, vain juuri nuo halveksimani ihmiset, vain heidän käsityksensä oli minulle tärkeä. Vain sen vuoksi minä elin ja toimin. Yksinäni minulla oli kauheaa, vielä kauheampaa oli hänen kanssaan, vaimoni. Rajoittuneena, valheellisena, oikukkaana, ilkeänä, keuhkotautisena ja läpikotaisin teeskentelevän hän myrkytti elämäni pahemmin kuin kukaan. Sitaatti loppu. Ollessaan Taganrogissa ja vielä keisari, tämä kertoja osuu näkemään, miten häntä itseään suuresti muistuttava Semjonovin kaartin aliupseeri Strumenski, joka oli tuomittu kujanjuoksuun jonkinlaisesta kapinoinnista tai niskuroinnista, käytännössä piestään kuoliaaksi. Kertojan mielessä kypsyy suunnitelma valekuolemaan perustuvasta pakenemisesta. Strumenskin ruumis lähetetään pääkaupunkiin ja haudataan suljetussa arkussa hallitsijalle kuuluvin kunnianosoituksin.
Nikolai ensimmäinen nousee valtaistuimille ja tukahduttaa ensityökseen dekapristikapinan. Fjodor Kuzmitsin nimen ottanut kertoja lähtee jatkamaan elämäänsä vaeltavana erakkomunkkina. Viimeinen jakso on saanut otsikon Elämäni. 400 vuosisataa myöhemmin tämä Kuzmits oleskelee Siperian taigalla ja kirjoittaa muistojaan, lomittain niihin päiväkirjamaista pohdiskelua, oman vointinsa ja mielialojensa kuvailua. Mutta muistelunsa hän aloittaa alusta, eli tulevan hallitsijan kasvuvuosista, eikä etene niissä kovin pitkälle. Jakso käsittää vähän yli 10 painosivua. Haaveensa varsinaisesta päämäärästä ja ydinaiheesta, kaiken loiston ja turhuudensa taakseen jättäneen erakkomunkin elämästä ja vaeltelusta, Tolstoi ei saanut paperille sanaakaan, ei ainakaan sellaiseen muotoon, että edes hänen jäämistönsä toimittajat olisivat pitäneet sitä julkaisemisen arvoisena. Miksi ei? Kirjailija ei ollut koskaan viettänyt vaeltavan kerjäläismunkin elämää, eikä ollut itse käynyt Kazania ja Samaraa idempänä. Kokemusperäisen tiedon puute saattoi aiheuttaa jonkinlaisia pidäkkeitä hänen eläytymiselleen, mutta olihan hän toisaalta kirjoittanut minämuotoisen novellin Hevosen elämästä ja kuvaillut ylösnousemusromaanissa Siperiaan karkotettujen oloja lukemiensa ja kuulemiensa tarinoiden perusteella. Myös houkuttelevia oheismahdollisuuksia hänen ihanteeksi korottamansa elämänmuodon kuvaus olisi tarjonnut. Sen jälkeen, kun Tolstoi oli joutunut kirkonkiroukseen vuonna 1901, hänellä ei ollut mitään menetettävää laitoskirkon suunnalla. Siperiassa vaeltelevan erakkomunkkinsa suulla hän olisi voinut jatkaa virallisen kristinopin kritiikkiä mielinmäärin, panna Fjodor Kuzmitsin palvelemaan Jumalaa juuri sellaisin sanoin ja teoin kuin hänestä oikealta tuntui. Mitä vanhemmaksi Tolstoi tuli, sitä vahvemmin hänen elämäänsä ja ajatusmaailmaansa jäyti aivan poikkeuksellinen kuolemanpelko. Toisaalta voimakas tietoisuus siitä, että elämä vääjäämättä loppuu, toisaalta suostumattomuus siihen, kapinoiva vastahanka kuoleman ajatusta vastaan. Fjodor Kuzmitsista kirjoittaminen olisi tarjonnut eräänlaisen keinon vetää kuolemaa parrasta. Virallisen historian kirjoituksen mukaan Aleksanteri I kuoli vuonna 1825, minkä jälkeen hänestä tuli nimi edesmenneiden hallitsijoiden alati pitenevään luetteloon. Erakkomunkki Fjodor Kuzmitsin maallinen vaellus päättyi perimätiedon mukaan Tomskissa vuonna 1864, mutta myyttinä hän jäi elämään. Olivat syyt mitkä hyvänsä. Tiedetään, että vuoden 1905 jälkeen Tolstoi ei enää jatkanut Fjodor Kuzmitsin tarinaa, vaikka sanoikin uskovansa, että psykologisesti oikealla tavalla käsiteltynä Aleksanteri ensimmäinen sen hahmo voisi kohota Shakespeare-läisiin korkeuksiin. Rinnastus on sikeli mielenkiintoinen, että noin sanoessaan Tolstoi oli parhaillaan kirjoittamassa 60 sivun laajuiseksi kasvavaa vuodatustaan, jossa hän julisti Shakespearen vielä huonommaksi kirjailijaksi kuin kaikki muut yhteensä. Vuoden 1907 syyskuussa suuriruhtinas Nikolai Mihailovic lahjoitti Tolstoille kappaleen kirjoittamansa kirjaa, jossa Fjodor Kuzmitsin tarina osoitettiin perättömiksi tieteellisin perustein. Tolstoi kiitti lahjasta, mutta oli itse tykönään sitä mieltä, että totta tai ei, legenda kuitenkin pysyi kaikessa kauneudessaan ja totuudellisuudessaan ja harmitteli, että aika ei riittänyt teoksen valmiiksi kirjoittamiseen. Romanovien suvun ja koko hovin kannalta tuo lähinnä kulkupuheena levinnyt legenda oli varsin kiusallinen jo siitä syystä, että se langetti epäilyksen varjon koko Aleksanteri ensimmäistä seuranneen vallanperimyksen laillisuuden ylle. Ja vielä verrattomasti kiusallisempaa olisi ollut, jos Tolstoin maineella ja arvovallalla varustettu tekijä olisi antanut salamyhkeisen Kuzmitsin vaiheille kirjallisen muodon ja osoittanut siten pitävänsä tarinaa toteen. On siis mahdollista, että suuriruhtinas Nikolain lähettämä lahja oli kohteliaiseen muotoon puettu varoitus ja että Tolstoi otti sen onkeensa. Omasta puolestaan hän tuskin pelkäsi, mutta hän saattoi tulla ajatelleeksi, että korkeimman valtiovallan vihat saattaisivat vaikeuttaa hänen vaimonsa ja lastensa elämää, mikä ei kuitenkaan ollut hänelle aivan yhdentekevä asia. Ja kun Tolstoi sitten muutamaa vuotta myöhemmin lähti viimeisen kerran kotoaan tuona lokakuun yönä 88 vuoden iässä, hänestä ei ollut enää Fjodor Kuzmitsiksi, eikä paljon muuksikaan, ja sen hän tiesi. Kun hänet oli jo keuhkokuumeen heikentämänä autettu junasta Astapovon asemalla ja talutettu asemapäällikkö Azolinin asuntoon, rautatieteen lääkäri tuli tutkimaan häntä. Potilastietolomaketta täytteessään hän kysyi, mitä kirjoitetaan aseman tai ammatin kohdalle.
Kirjoittakaa vain, että junan numero 12 matkustaja. Kaikki me olemme matkalaisia tässä elämässä. Jotkut vain nousevat junaansa ja toiset nousevat pois, niin kuin minä. Kiitoksia. No niin, sitten lienee vielä mahdollisuuksia lisäkysymyksiin. Kiitoksia hyvin paljon näistä esitelmistä ja luennoista, jotka antavat aihetta monenlaisiin jatkokommentaareihin. Ja tämä Maisteri Pylsyn luennossa esiin tullut Rousseau-viittaus oli minusta hyvin mielenkiintoinen ja tärkeä, ja toivon, että jatkatte sitä teemaa pitemmälle. Hyvin realista, mitä olen luonut tällaista toista, mutta en ole nähnyt korostettavan tätä Rousseau-teemaa mielestäni ollenkaan riittävästi. Ja taas toinen sitten matkusti Sveitsiin myöskin. Te ette kumpikaan maininnut hänen Länsi-Euroopan matkoistaan, mitä ne vaikuttivat hänen kehitykseensä, ja ehkä se ei ollutkaan niin tärkeää. Mutta joka tapauksessa Tolstoi on siis tämmöinen rousseaulainen selvinnosta myöskin selvästi. Mutta lisäksi hän oli siis Montesquieu-läinen. Hän sai siellä Kasan yliopistossa erittäin menestyksellisten juridisten opintojen päätösvaiheessa semmoisen gradutehtäväksi tutkia Montesquieun vaikutusta Katariina Suuren perustuslakisuunnitelmiin. Ja hän kirjoittaa päiväkirjassaan työskennellensä hyvin ahkerasti tämän työn parissa, kunnes se sitten Yhdysvallassa kuitenkin jätti sen kesken. Mutta kun Ruhtinas Andrei Volkonski aikanaan päätti ryhtyä siviilivirkamieheksi Speranskin lakisuunnitelmien suunnittelussa, niin siellä nämä Montesquieun ideat tulevat esiin sitten. Tolstoi hallitsi Montesquieunsa ja nimenomaan sen Montesquieun keskeisen idean, että yhteiskunnassa tarvitaan siis hallitsijan ja kansan välillä välittävä kerrostuma, joka on normaalisti aateli. Tämä monissa maissa on aateli ja papisto, mutta yleensä aateli. Että tätä teemaa Ruhtinas Andrei siellä Speranskin kabinetissa kyllä miettii, tai siellä on lyhyesti, mutta kuitenkin selvä viittaus näihin juridisiin opintoihin, jotka eivät olleet niin vähäpätöisiä kuin yleensä pyritään väittämään. Hänhän oli nimittäin, niin kuin tässä molemmat tekistelmöitsijät osoittivat, tavattoman nopea intellekti, ja pystyy erittäin nopeasti oppimaan uusia asioita. Ja se myöskin pitää ottaa huomioon näissä, että nämä monet hänen opintonsa ja muut näyttävät lyhyiltä, mutta ne eivät varmastikaan, se ei sano koko totuutta niin nopean henkilökohdalla kuin mitä Tolstoi oli. Niin, että kiitos tästä Rousseau-teemasta, joka on minusta mielestäni tärkeä. No, sitten tämä pakeneminen, niin sehän on todella suuri teema, ja sitä käsittelee Proust, ja sehän on avain myöskin Goethen. Kaikki rakkaus pakenee rakastettujensa luota ja kirjoittaa hienoimmat runonsa juuri siitä, että se pakeneminen on siis semmoisen itsenäisyyden ylläpitämisen ja kehittämisen hinta, ja sieltä on ymmärrettävä, vaikka tuskallinen asianomaisille ja näin. Mutta tämä tärkein pakenemisteema tässä tuli nyt tässä Anavan esityksen lopussa hyvin esiin, ja se on minua suuresti kiinnostunut, ja olen lukenut kaiken, mitä siitä nyt jonkinlaisella helppoudella saa aikaansa, varsinkin Schilderin, Alexanderin ensimmäisen neliosaisen elämäkerran laajat liiteosastot, ja niissä on kaikki nämä. Olen sitä asiaa siis yrittänyt miettiä ja päätynyt siihen, että Alexanderi ensimmäinen todella teki tämmöisen valikkokuoleman operaation, koska hänelle oli selvinnyt, että tämä näiden dekadentistikapinassa puhjennut tyytymättömyysliike Venäjällä
oli johtanut jo niin pitkälle tämmöisiin salaliittoihin, että hänen olisi ollut puututtava niihin asioihin, ja hän ei enää halunnut nousta alamaisiaan vastaan siihen, mikä sitten Nikolai ensimmäistäkin vaivasi koko hänen elämänsä, että oli joutunut ampumaan omia alamaisiaan. Ja välttääkseen tämän upseerisalaliiton paljastamisen ja siihen liittyvät asiat, niin hän pakeni. Ja nyt sitten jo silloin alun perin hävitettiin kaikki aineisto, ja sitten Nikolai ensimmäinen hävitti siihen liittyvän kirjeenvaihdon, ja vielä myöhemmin keisariperhe vähitti, mutta niin kuin esitelmästäkin kuulimme, se jäi elämään myös keisariperheen keskellä. Akseli kolmannella oli pöydällään tämän Fjodor Kuzminin muotokuva, ja keisariperheen piirissä ilmeisesti pidettiin totuutena sitä, että Aleksanteri ensimmäinen pakeni ja ensin vaelsi 10 vuotta jalan ja sitten pysähtyi sinne Siperiaan pitkäksi aikaa. Ja tämä tuli uusienkin valo. Keskeyttäkää, jos minä puhun liian pitkään. Uusienkin valavainosten yhteydessä kysymykseen, koska Nikolai ensimmäinen kuoli myöskin hyvin yllättävästi ja yhtäkkisesti, ja sitten toinen murhattiin. Ja Venäjän historiassa oli siis näiden valeruhtinen. Ei voitu päästä esiin tietoa siitä, että Aleksanteri ensimmäinen eläisi vielä, koska nämä valedmitrit ja sitten myöskin se suuri talonpoikaiskapina, se Bogatsovin kapina, siinä myöskin vedottiin siihen, että Pietari III ei ole kuollut, vaan heillä on siellä se oikea Pietari III keskuudessaan. Niin Venäjällä oli traditio näiden kuolleeksi luultujen prinssien tai hallitsijoiden. Ja se on siis, jos ne olisi sallittu, niin olisi syntynyt sisarissota ja kapinoita. Että oli valtakunnan yhtenäisyyden takia välttämätöntä yrittää vaieta tästä asiasta, mutta se on selvästi liikkunut niin kuin huhupuheiden linjalla. Sitä ei voitu julkaista koskaan tietenkään, mutta oli, ja se selittäisi myöskin Tolstoin juuri tätä, mitä kuulimme tästä Tolstoin pakenemisajatuksesta. Kyllä hän Tolstoi ihaili Aleksanteri ensimmäistä nuorena, jo piti häntä Aleksanteri siunattuna. Ja sillä tavalla se keisarihuoneen kohtalo on ollut hänelle tärkeä. Ja niin, että tämä pakenemisteema minusta tuolla tuli tärkeällä tavalla esille tästä ja tässä ja ansaitsee. No, minä saan täällä viittauksia, että on sitten lopettaa ja paljon muutakin voitaisiin puhua, mutta ne olivat virkkeellisiä esitelmiä. Kiitoksia. Kiitos. Valistuksen perinteestä Tolstoilla ehkä sen verran voisin kommentoida, että se on tosiaan hyvin voimakas ollut ja hyvin poikkeuksellista sillä sukupolvella, koska keskimäärin 1800-luvulla hyvin pitkälle, 1800-luvun loppuun, niin valistuksen perintöön 1700-lukuun suhtauduttiin hyvin negatiivisesti. Jos otetaan esimerkki läheltä, niin Topeliuksellahan on ei ehkä niin tunnettu runo Voltairen sydän, missä hän kirjoittaa, kuinka hän hallitsi mieliä 30 vuotta ja jakoi oikeutta, mutta sydän pysyi hyvin kylmänä. Ja tämä oli hyvin tällainen yleinen suhtautumistapa 1700-luvun perintöön, koska romantiikan jälkeen oltiin hyvin tunteikkaita. Lisää kysymyksiä. Kommentteja, ajatuksia? Onnistuimme vaivuttamaan kaikki uneen. No, kiitämme. Kiitos. Toivotamme hyvää kotimatkaa.